Tervetuloa kaikki. Toivon mukaan olette tullut kuuntelemaan oikeaa ohjelmaa. Mä oon tänään puhumassa japanilaisesta koulupukumuodista. Meiji-kaudelta nykypäivää semmoinen historiallinen läpileikkaus. Mä oon itse Henry Teittinen. Internetin ihmeellistä ihmemaasta mut löytyy Nikillä Bur. Ehkä sen verran avaan taustaa itsestäni, että mä oon ammatiltani itse lukio-opettaja. Tämä aihe on silleen sydäntä melko lähellä. Mä olen töissä kuulen moneen otteeseen Suomessakin puhunut, keskustellut kollegoiden ja muiden kanssa osana pedagogista opintoa, tai oppilaiden kanssa pedagogissa opinnoissa muissa koulupuvuista. Ja toisaalta olen katsonut animea, tässä kohta varmaan joku 15 vuotta. Mulla on cosplay-taustaa, cosplay-kavereita, niin siinä on jossain kohdassa tullut semmoinen, niin kuin, että no koulupuvut on aika erilaisia animessa. Et mikä tässä oikein on tämä tausta? Tuossa on niin kuin erilaista ja eri väriä, ja se on siitä tässä vuosien mittaan vähän lähtenyt lapasesta tämä homma. Niin mä ajattelin tänään puhua teille asiasta, vähän kertoa teille enemmän. Ja ihan alkuun vedetään tämmöinen lyhyet, että mistä mä oon oikeasti puhumassa, tämmöinen lyhyt läpikäynti. Eli mä tuun puhumaan yleisesti ihan koulupuvuista, että mitä koulupukuja on olemassa. Et aloitetaan ihan siitä, että mitä ne koulupuvut on, ja puhutaan siitä. Sen jälkeen mä tuun käymään nämä aikakausittain läpi japanilaisten keisarien mukaan, eli Meiji-kaudelta tuohon nykykauteen Reiwaan käydään aikakaudet läpi. Ja sen jälkeen puhutaan, siinä on vähän tilastoja ja numeroita, puhutaan vähän niistä. Sen jälkeen mä tuun puhumaan brändäyksestä ja imagosta, eli niin kuin, minkälaista niin kuin imagoa nämä erilaiset koulupuvut ylläpitää, miten koulut käyttää näitä osana brändäystä ja muuta. Mä tuun puhumaan niistä, että minkä takia tietynlaiset koulupuvut ehkä esiintyy tietynlaisissa konteksteissa. Tuun puhua siitä. Ja sitten loppuun mulla on muutamia tapausesimerkkejä ihan, että miten nämä näkyy animeissa. Ihan yleisiä tapausesimerkkejä ja sitten muutamia tapauksia ihan silleen animekohtaisesti, että tässä on yksi anime ja puhutaan vähän siitä, että mitä siinä on. Mutta aloitetaan tästä vielä, että kuten tässä sanoin, niin näitä koulupukuja on hirveästi erilaisia Japanissa. Ja japanilaisilla on itsessään aika paljon näkemyksiä, mielikuvia niistä, että ne ei ole niille ihan vaan semmoinen, että se nyt on vaan joku vaate, vaan niillä on itse omia muistoja omilta kouluajoiltaan, niillä on jonkinlaista tunnensidettä saattaa olla, ja näkemyksiä niistä. Niille se ei ole ihan vaan sille, että se nyt on vaan jotain kangasta, mikä on kiedottu ympärille, että ei ole alasti. Jotta me voidaan, ja niitä on erityylisiä, ja niillä on kaikilla omaa historiaa, mistä tuutte kohta kuulemaan, niin jotta me voidaan puhua tästä asiasta, jotta me voidaan puhua, että mistäs oikein on kyse, niin meidän pitää pukea se sanoksi. Ilmiöllä on oltava nimi, jotta me voidaan puhua siitä, niin mä tuun sen takia esittelemään nämä koulupuvut. Ja ne ei ole tosiaan, nämä harvemmin on ihan täysin sattumanvaraisia, että siellä yleensä on mietitty, minkä takia tietynlainen koulupuku on animessa, minkä takia ei, että siellä yleensä on. Ei välttämättä aina, pitää muistaa, että manga-piirtäjät, anime-hahmodesignerit, muut on loppupeleissä artisteja, joskus siellä se vaikuttava tekijä, miksi on se joku koulupuku, on se, että artisti piti tästä tyylistä, minä tykkään tästä yhdestä koulupuvusta, niin piirrän kaikkiin animeihin ja aina kaikki samanlaiset koulupuvut. Joskus se on näin, mutta useimmiten siellä on jotain taustalla ja jotain halutaan herättää tunteita katsojassa tai jotain viestittää sillä koulupukuvalinnalla. Ja mulla on tossa tommonen kuva, minkä mä laitoin tohon. Eli Boy, Let's Slack Off, en tiedä kukaan todennäköisesti ei ole kuullut, mutta tästä sai hirveän hyvän esimerkin, missä tyttö mainitsee tuolle pojalle, että näyttäisit hirveän hyvältä mustassa koulupuvussa. Ja ajatuskupla kyseiseen mustaan koulupukuun ja kommentoi, että että musta. No tämä oli käännetty näin englanniksi. Japanissahan käännös oli ihan jotain muuta, mitä siinä puhuttiin. Nimittäin lähempänä alkuperäiskäännöstä siinä mainitaan, että poika, mun mielestä Gakuran sopisi sulle hirveän hyviä. Se näyttäisi tosi hyvältä Gakuranissa. Johon poika pohti, että että Gakuran. Ja tässä on tämä käännös, että tuossa lokalisoidummassa ja tavallaan länsimaalaiselle ehkä helpommassa kommentoidaan sitä mustaa väriä, mutta se ei ole se pointti, vaan pointti, mistä tässä puhutaan, on, että tämä yksi tietyn tyyppinen koulupuku, tämä tietty designi
Gakuran, mistä mä tuun puhumaan tuosta kohta enemmän, niin se olisi tavallaan pointti tässä, että halutaan sitä Gakurania, että se sopisi sulle. Ei se musta väri, vaan se tietty designi. Ja sitten mennään itse niihin koulupukuihin. Ruvetaan käymään läpi. Ja yleisesti, sen verran koulupuvuista voisi Japanissa sanoa, että tosiaan Japanissa on koulupuvut, mutta ei ole kaikkialla, että ne pääasiallisesti keskittyy yläkoulun ja lukion puolelle. Et päiväkodeissa ja ala-asteella ei ole koulupukuja pääasiallisesti. Saattaa joskus olla jotain pukukoodia, mutta harvemmin on ihan semmoista niinku selkeää koulupukua. Et joskus saattaa olla jotain pukukoodia ohjetta, mutta ei itse koulupukua. Yliopistossa ei ole pukukoodeja, ei ole koulupukuja. Yliopistoon ei ole mitään. Ja näitä on näitä on ihan hirveästi erilaisia. Olette todennäköisesti joskus nähneet animea, olette nähneet, että niitä koulupukuja on ihan tolkuttomasti värejä, kuvioita, kaikkea laidasta laitaan. Ja mä en voi puhua kaikista niistä. Mä aion käydä näitä isoja piirteitä läpi, mä käyn suuria linjauksia ja tuun puhumaan. Tässä on muutamia kategorioita, mihin nämä voidaan jakaa, nämä yläasteen ja lukion koulupuvut. Mutta erityisesti animessa ihan kaikki ei aina mene näihin kategorioihin. Et meillä ei ole, että aina... Että on olemassa koulupukuja, on nähnyt animeissa koulupukuja, että sitä ei oikein nyt voi laittaa yhteen, mihinkään yhteen tiettyyn kategoriaan. Ja joskus siellä on kaiken maailman ihan off the wall designeja, mikä ei oikein sovi minnekään. Ja koulupuvuista sen verran, että niitä on tosiaan kahdenlaiset. Kesälle on omat ja talvelle on omat. Mä tuun puhua tästä vähän myöhemmin lisään. Sitten aloitetaan sieltä iällisesti alapäästä. Eli ruvetaan puhumaan Randoseru ja Tsugakubo. Jotka siis randoseru on toi laukku, mikä näkyy tuolla pääasiallisesti yleensä nahasta tai jostain vastaava tekonahasta tai jostain muusta tehty laukku ala-asteikäisillä. Pääasiallinen väritys on niinku musta ja punainen, ne on ne perinteisimmät, että yleensä poille musta, tytöille punainen, mutta muitakin värejä on, että on ruskeita, on pinkkiä, on muita, ja varsinkin niinku animessa näkee, yleensä näkee nämä klassiset värit, eli mustan ja punaisen. Oikeassa elämässä niitä on niinku ihan kaiken mahdolliset. Mä oon nähnyt jotain minttusuklaan värisiä, ruskea-vihreä kuvioita. Et oikeassa elämässä niitä on siis paljon enemmän kuin mitä niitä käytetään. Mutta nämä perinteiset värit, että musta, punainen ja ehkä nahan ruskea on ne, mitä on. Ja sitten toi Tsugakubo, toi lakki, mikä näkyy tuolla, keltainen lakki kannan päässä. Pääasiallisesti keltainen lakki, niin sen idea on idea on se, että jos olette pienten lasten kanssa ollut tekemisissä, niin aikuisena sitä ei tajua, mutta pienet lapset on pieniä. Autot on aika isoja. Niin pieni lapsi on hirveän hankala nähdä liikenteessä. Niin tämä on sen takia tullut, että toi keltainen huomioväri on se, että kun pienet lapset menee suojatiellä liikenteessä, niin autoilijat näkee ne. Suomessakin on ollut näitä vastaavia kampanjoita koulussa, että keltanokkaa liikenteessä ja huomioliiviä lapsille ja kaikkea. Niin tässä on samanlainen idea ollut tässä Tsugakubossa. Että tämä on niin kuin lakki, jonka ideana on kiinnittää huomio. Ja toi keltainen väri on ilmeisesti pääasiallisesti, että se on yleensä ensimmäisillä luokkalaisilla, ja sitten myöhemmät luokkalaiset, ei, niin kuin toista luokasta eteenpäin, ei välttämättä käytä hattua, tai sitten saattaa olla eri värinen hattu. Että toi keltainen väri on pääasiallisesti varattu ensimmäiselle luokkalaisille. Ja näissä molemmissa, että nämä ei ole kumpikaan niin kuin itse koulupukuja, mutta mä ajattelin, että nämä olisi hyvä mainita tässä, koska nämä näkyy animessa niin hirveän tiheästi. Että jos näette jollain lapsella randoseru, niin siitä nyt voi päätellä, että se varmaan on ala-asteikäinen, kun sillä on se randoseru. Että nämä ei ole pakollisia, mutta randoseru on ylläpitäen suosio sillä, että tässä on ilmeisesti semmoinen perinne, että isovanhemmat antaa se, että kun lapsi menee ekalle luokalle, niin isovanhemmat ostaa ja antaa sen sille lapselle, ja se käyttää sen koko ala-asteen ajan 6 vuotta. Ja Tsugakubo on ollut aikoinaan pakollinen silloin, kun tämä on tullut, mutta nykyään vähemmän. Et se on silloin aikoinaan ollut, kun se on tullut, niin se on ollut pakollinen 60-luvulla suurin piirtein, mutta ei nykyään. Sitten, mennään siihen ikonisimpaan, eli Sailor Fukuun. Olette ehkä varmaan joskus nähnyt Sailor Fukuun, lapsena katsonut sub-TVltä Sailor Moonia, po svenska. Todennäköisesti olette ehkä nähnyt. Tämä on se niinku koulupuvuista ehkä ikonisin, eli Sailor uniformu, huivi, rusettia vastaavaa, hametta.
kengät nyt ehkä ei ole tommoset niinku sääriin asti tulevat ja valkoiset hanskat ehkä ei ole oikeassa elämässä. Mun niinku peruspointti on tossa. Ja näitä on tota noin pääasiallinen jakaus, että yleensä nämä on niinku joko valkoisia, missä on tommonen sininen, tumman sininen tai melkein jopa musta tota noin kaulus ja hame, tai sitten on tää päinvastainen väriskaala, että se on pääasiallisesti musta, mut sit valkoinen huivi. Ja tota noin, tää on käytössä yläkoulujen puolella, tää on käytössä lukiossa. Tää on nykyään enemmän yläkoulujen puolella ja vähemmän lukiossa, mut aikoinaan tää on ollut se standardi tota noin koulupuvuissa, tää se Sailor Fuku. Tää on sen verran ikoninen, että tota noin, kun mä valmistelin tätä luentoa, niin mä käytin ChatGPT:tä. Mä kysyin siltä, että voisitko generoida minulle kuvan, miltä näyttää japanilainen koulupuku. Sieltä tuli Sailor Fuku. Se on niin ikoninen, että kun mä pyysin siltä, totesin lisäpromptiksi, okei, saisinko japanilaisen koulupuvun, mutta niinku miesten, japanilaisten miesten koulupuvun. Sieltä tuli miehen ja Sailor Fuku päällä. Että on ilmeisesti tarpeeksi ikoninen, että ChatGPT ei ole mitään muuta, että se on tämä eikä mitään muuta. Ja tota noin, näiden historiasta voisi vähän pohtia, että miksi meillä on, mistä nämä on tullut. Et jos kukaan on ikinä ruvennut miettimään, että miksi me puetaan tytöt merimiehiksi. Eikö se kuulu olla poille, niin tota noin, historiaa. Eli tota noin, ehkä sen verran alun perin mainittakoon, että nämä on tullut alun perin 20-luvulla Heian Jokakuin yliopistossa tullut käyttöön. Ensimmäinen historiallinen maininta, että ne on siellä ollut otettu käyttöön. Niin tota noin, nämä on otettu inspiraatiota länsimaista. Eli tota noin, tämä on ollut 1900-luvun alkupuolessa muodilla, että puetaan lapset ja erityisesti tyttöjä kuninkaallisten keskuudessa ja muualla Euroopassa. Ollaan puettu aatelisten ja kuninkaallisten lapsia ja erityisesti tyttöjä merimiespukuun. Niin se on sieltä otettu käyttöön. Ja se toinen syy, miksi se on tullut toki käyttöön, on siis se, että tämä on hirveän helppo tehdä. Tässä ei tarvitse mitään hirveän hankalia, mitään tikkauksia tai saumaa. Tässä on yksinkertaiset kuviot. Tämä on yksinkertaisuus tehdä itse, koska jos palataan tuohon aikakauteen, niin ei ole kauppaa, et kävele, että haluaisin tosta, vaan siihen aikaan vaatteita on tehty itse. Ja sitten se toinen, eli Gakuran tunnetaan myös siis nimellä Tsumeeri, tarkoittaa täytettyä kaulusta, Tsumeeri. Niin tota noin, tämä on taas sitten poikien koulupuvuista. Et yleensä kun lähdet kysymään ihmiseltä, että minkälainen on japanilainen miesten koulupuku, tämä on se, mikä sieltä tulee ensimmäisenä ihmisille mieleen. Tulee Googlen kuvahausta suurin piirtein ensimmäisenä jonkinlainen variaatio. Tämä on se niinku tunnetuin ja hyvin ikoninen. Ja tota noin, perinteisesti oikeassa elämässä väriskaala on musta. Voi olla myös tumman sinistä tai jotain muuta vastaavaa, mutta se on yleensä musta tumman sininen akselilla. Animessa väriskaalaa on vähän tota noin, väriskaalaa on vähän enemmän, on valkosta, on Yu Yu Hakushosta vihreätä, Jojossa on smaragdin vihreätä, tätä on niin kuin väriskaalaa on ihan tolkuttomasti. Oikeassa elämässä se pääasiallisesti on niin kuin musta, tumman sininen, pari kertaa olen nähnyt jonkun harmaaseen taittavan, mutta väriskaala on oikeassa elämässä aika hallitumpi. Helman pituus vähän vaihtelee. Mä tuun puhua tästä enemmän myöhemmin, että tästä on olemassa semmosia versioita, jotka niinku, jonka toi helma päättyy tota noin rinnuksille. Sitten on semmosia, mitkä menee melkein nilkkoihin asti. Ne on myös, Gakuran puhun niistä vähän myöhemmin toisessa yhteydessä. Ja tää on myös samalla tavalla kuin se Sailor Fuku, niin tää on pääasiallisesti käytössä yläkouluissa ja lukiossa. Ja käyttö painottuu yläkoulujen puolelle ihan samalla tavalla kuin Sailor Fukussa. Ja koulupuvuista. Tämä on se vanhin. Tämä kun historiaa rupeaa kaivelemaan, niin tota noin, tämä on ensinnäkin ollut käytössä 1886 ensimmäisen kerran Tokion yliopistossa ja perustuu tota noin Preussin armeijan sotilasuniformuun Waffenrockiin. Tuolla on kuva Preussin armeijan jostain tärkeästä upseerista Waffenrock päällä, niin siitä näkyy tota noin samankaltaisuus kyllä kun katsoo. Samat napit, samanlaiset olkatoppaukset, samanlaiset kaulukset, siitä näkyy se selkeät vaikutteet. Et ne on otettu sieltä käyttöön. Sitten liikutaan vähän modernimpaan suuntaan. Ruvetaan puhumaan blazereista. Tämä on uudempi, tämä on modernimpi kuin Sailor Fuku ja Gakuran. Nämä ei ole silleen about 100-vuotiaita, vaan nämä on tullut silleen paljon tuoreemmin käyttöön. Länsimaalaisempi, haettu vaikutteita länsimaista modernimpi. Ja lähempänä semmoista, mitä ehkä niin kuin länsimaissa koulupukumuoti on. Et länsimaissa nyt harvemmin näette Gakuraneja ja Sailor Fukuja. Mutta blazerit on semmoista, mitä niin kuin on länsimaissa yleisemmin käytössä.
Näissä on värivalintaa sekä animessa että oikeassa enemmässä paljon enemmän. Että se, missä Sailor Fuku ja Gakuran, niin niiden värimaailma on aika rajattu. Ollaan siellä mustan, valkoisen, tumman, sinisen väriskaaloilla. Niin näissä on enemmän, että on, vaikka tummat värit on edelleen, että on mustaa, on harmaata, mutta näitä on värikkäitä, on beigeetä. Voi olla jotain vihertävän sävyjä, sinertävän sävyjä, ihan animessa, oikeassa elämässä, k-draamoissa, vastaavissa, niin näkyy näitä. Ja yläosa ja alaosa myöskään ei ole pakko olla enää samanväriset, että missä esimerkiksi Gakuran on, se on yhdenvärinen, siinä on yksi väri siinä vaatteessa. Sailor Fukussa, siinä on se, että joko että yläosa valkoinen, alaosa tumma, tai sitten se on vaan kokonaan tumma. Ja tässä on enemmän, ja täällä voidaan enemmän, että voidaan valita eri värisiä housuja tai hameita, ja toi blazerin yläosa voi olla eri värinen, että tähän saadaan tällä tavalla erilaisia. Ja tässä on myös poilla pääsiäiset housut ja kravaatit, tytöllä hameet ja rusetit, mutta tästä on olemassa unisex-malleja, ja nämä kravaatit, rusetit, hameet, housut, kaikki tämä kuvio, niin tästä ollaan silleen, hieman relattu tässä 2000-luvulle, kun ollaan päässyt, että ei olla enää niin tiukkoja. Puhun siitä vähän enemmän. Sitten vielä neuleet ja liivit. Nämä on tullut 60-luvulla suurin piirtein käyttöön, ja käyttö lisääntynyt sen jälkeen. Näitä näkee yläkouluissa, näitä näkee lukioissa, näkee tytöillä, näkee pojilla. Ja samalla tavalla kuin blazereillä, niin näiden värimaailma on. Tässä on aika paljon värimaailmaa, että ei ole välttämättä se valkoinen tai musta tai harmaa tai beigekään ees, vaan näitä rupeaa olemaan, että näitä on turkoosia, on viininpunasta, on tummanvihreätä. Tässä on enemmän tätä väriskaalaa. Ja tässä on paljon enemmän. Ja tämä voi toimia ihan silleen itsekseen koulupukuna, että voi käyttää, tämä on vähän kevyempi, niin voi käyttää itsekseen. Tai tätä voi käyttää muiden koulupukujen kanssa. Tämä voi olla blazerin alla, tämä voi olla Gakuranin alla, tämä voi yhdistää osaksi muita koulupukuja. Tämän voi laittaa Sailor Fukun päälle, että tätä näkee silleen niin kuin, että neuleita näkee yhdistettynä enemmän muihin koulupukuihin, että se voi toimia itsekseen, mutta sen voi toisaalta yhdistää muiden kanssa aluskerrastona tai päällikerrastona siihen. Mutta sitten, nämä on ne pääasialliset tavallaan isot kategoriat. On olemassa jotain muuta, että on ihan perinteistä pukua ja muuta, mutta nämä on tavallaan nämä isot kategoriat. Mutta sitten se yksi juttu, mistä olisi hyvä mainita, nimittäin, entäs jos ei ole koulupukua? Harvinaista, mutta sitä välillä näkee sekä oikeassa elämässä että animessa. Animessa toki suhteellisen harvinaisempaa, piti käydä semmoinen 100 animea läpi ennen kuin löytyi joku kouluun sijoittuva anime, missä ei olisi koulupukuja, mutta löytyi lopulta. Ja tässä on se, että kun tuo koulupuku on valinta, se on valinta, minkä se koulu tekee, täällä on, me käytetään tämmöistä koulupukua, niin toisaalta se, että ei ole koulupukua, niin se on valinta. Se ei ole, että me vaan unohdettiin printata, ilmoittaa opiskelijoille, että pitää olla koulupuku, vaan se on valinta, että ei ole koulupukua. Et se on ihan tietään taitain valittu. Harvinaista yläasteen lukiossa, alakouluissa yleisempää, yliopistossa ei ole. Mutta niin lukioissa ja yläkoulussa harvinaisempaa. Ja tässä on se, että näitäkin vähän joustaa. Joskus on vaan silleen, että kunhan tuutte kouluun ja ette ole alasti, niin se riittää. Mutta välillä saattaa olla jonkinlaista ohjenuoraa pukeutumisen suhteen. Ei ole koulupukua, mutta saattaa olla jotain ohjeistusta. Ette nyt ehkä ihan kuitenkaan turripuvussa tai bikineessä tai jossain muussa silleen, että pitäisi silleen säädyllisesti pukeutua. Mutta ei ole semmoista tarkkaa koulupukua, ei ole sille, että sinulla pitää olla juuri tämän värinen blazer ja tämän värinen neule ja tuolta valmistajalta tuolta tai jotain muuta, vaan että niin kun on avoimempaa, on vapaampaa, mutta saattaa olla jotain määritteitä vaikka, että kuinka pitkälle pitää hiha olla tai jotain muuta vastaavaa. Varsinkin esimerkiksi just alakouluissa, päiväkodeissa muualla, niin tämmöinen pukukoodimaisuus on ihan normaalia, että siellä ei ole koulupukua, mutta siellä on jotain pukukoodia. Sitten olisi nämä kesät ja talvet vielä. Eli, jos olette joskus käynyt Japanissa, niin tiedätte ehkä, että Japanin kesä on aika lämmin.
Joo, sieltä tulee muutama, että semmoinen 35 astetta ja kosteuskatossa ja sadekausi, niin tota noin, jos mietit, että pitäisi laittaa päälle joku tota noin blazeri tai gakuran tai joku muu, ja siellä pitäisi olla niinku joku teepaita alla, sitten siihen neule päälle ja sitten tota noin se takki vielä päälle, ja siinä on muutama kerros, niin sä et ole kovin kaukana lämpöhalvauksesta sen jälkeen, kun istut auringonpaisteessa oppiluokassa 8 tuntia ilman ilmastointia, sitten ikkunat vielä kiinni, että ilma ei edes vaihu, niin sinne ei ole lämpöhalvaus kaukana, niin tota noin, sen takia Japanissa koulussa on erikseen kesää varten erilaiset koulupuvut, että tota noin, ne oppilaat ei saa lämpöhalvausta, niin ei tarvitse soittaa ambulanssiin joka päivä hakemaan niitä oppilaita pois, että tota noin, hei, sori, sun lapsi pyörtyi, se haettiin ambulanssilla, onhan tää ok, niin sen välttääkseen, niin on paljon kevyemmät ja erilaiset, että tuolla esimerkiksi näkyy vertailu, että tuossa on esimerkiksi tota noin, blazerit oikealla puolella, minkälainen on sitten talvella, ja sitten kesällä kevennetään, että esimerkiksi aika lailla riippumatta, että mikä se tavallaan se talvikoulupuku on, niin kesällä ne on aika samankaltaiset. Se on yleensä kevyt valkoinen kauluspaita, lyhyet hihat, hame tai housut, mutta hengittävämpää, kevyempää materiaalia. Otettu huomioon se tavalla, että siellä on kuuma ja me ei haluta, että oppilaat saa lämpöhalvausta. Ja nämä on pääasiassa kaikilla saman. Poikkeuksena on tosiaan se, että Sailor Fukusta on olemassa semmoinen kevyempi, kesäisempi versio. Se on yleensä aina se kesäisempi versio on aina semmoinen vaalea valkoinen, koska joku ehkä tajusi siinä matkan varrella, että musta väri kerää aika paljon lämpöä, niin se vähän negatoi sen vaikutuksen. Niin se on vaalea. Talvella sitten taas yleensä pidetään sitä itse koulupukua. Blazeri, jakakuran ja Sailor Fuku, mikä se onkaan. Ja sitten sen kanssa välillä saattaa olla, että erityisesti jos meet jonnekin Hokkaidoon tai jonnekin muualle, missä on kylmä talvella, niin vaikka sun pitää käyttää sitä koulupukua, ja siinä on, niin se ei välttämättä riitä niihin keleihin. Niin siellä on yleensä lisävaatteita oppilaan, niillä saattaa lisää päällystakkeja, huiveja, muuta vastaavaa, mitä ne on. Mutta ne on pääasiallisesti vaan niinku sitä kulkemista varten, että sä et kulje koulussa silleen koko setti päällä. Että koulussa ja muualla ollaan koulupuku päällä, mutta sitten niin esimerkiksi Hokkaidossa saattaa tulla talvella vähän lunta vaakatasossa, niin se on ehkä kiva, että on pipo päässä ja muuta. Ja siinäkin on tota noin rajoituksia, että sä et voi ehkä ihan mitä tahansa, että ei semmoisessa pinkki glitter kaulahuivi, jossa on ledivalot ja huutaa ja kirkuu, ehkä ei mee. Et koulut kuitenkin sitäkin kontrolloi, että sanotaan, että saat käyttää huiveja, mutta huivien väriskaalassa on, että nämä tietyt värit, hillitty väri tai tietyt värit, ja jotain muita rajoituksia on siellä, niin kuin, että mitä saa käyttää. Mutta saa sentään käyttää. Ja sitten tosiaan tämä käyttö on määrättyä, eli se ei ikävä kyllä toimi niin, että no tänään mulla on vähän kylmä, niin laitan tota noin ton talviversion päälle, ja tänään tuntuu, että on kuuma, niin mä laitan ton kesäversion päälle. Et se ei ikävä kyllä toimi näin. Japani osaa olla aika byrokraattinen, vaan koulu määrää. Koululla on siellä semmoinen 2 kertaa vuodessa, noin viikon mittainen pätkä, että milloin vaihdetaan kausivaatteita toiseen kausivaatteeseen. Talvikoulupuvusta kesäkoulupukuun tai toisinpäin. Ja se on talvipuvusta kesäversioon mennään siinä kesäkuun alussa, ja sitten toiseen suuntaan kesäuniformusta talviuniformuun, niin se on tuossa lokakuun alkupuolella, noin viikon mittainen pätkä. Toki se on koulun määrämä, riippuu vähän vaihtelee aluetta, mutta noin viikon mittainen pätkä. En tiedä, kuinka monesti olette törmännyt animessa, mutta siihen itse siirtymäkauseen, mutta ehkä jos katsotte pidemmän ja olette katsonut animetta, niin huomaatte, että niillä on välillä pelkät kauluspaidat, ja välillä niillä on sitten niin koko setti vuoden ajan mukaan, mutta ehkä sitä siirtymäkautta harvemmin näytetään animessa. Sitten seuraavana ruvetaan puhua aikakausista. Ja aloitetaan Meiji-kaudesta. 1268 alkanut ja loppunut 1912. Ja se syy, miksi mä aloitan tämän Meiji-kaudesta, että about tuommoinen 140 vuotta sitten, ei nyt ole se, että tämä ei ole ihan umpimähkästi valittu, että mä laitoin kaikki Japanin aikataulut seinään ja heitin tikkaa, valitsin sieltä jonkun, että tosta aloitetaan, vaan ihan siis siitä, että Meiji-kaudella oli Meiji-restauraatio. Kuinka moni on kuullut, kuinka moni tietää, mikä on Meiji-restauraatio? Suhteellisen moni, jes, hyvä. Eli Meiji-restauraatio, ja Meiji-restauraatiossa tosiaan Japaniin tuli
se moderni koululaitos sen yhteydessä. Et sitä ennen opetus on ollut vähän mitä oli, mutta siinä kohdassa lähdettiin hakemaan länsimaista mallia. Ja tehdään, meillä on koululaitos, meillä on opetussuunnitelma, meillä on kansalliset koulut ja ruvettiin niin kuin strukturoimaan ja järjestelemään tätä juttua. Ja alkuaikoina, silloin kun on ekan kerran tullut, niin ei ole ollut mitään koulupukua. Sinne tultiin ihan normaalit vaatteet päällä. Ja koska nyt ollaan Meiji-kaudella, niin se on ollut pääasiallisesti jotain wafuku-tyylistä, että kimonoa tai vastaavaa. Jossain semmoisissa vaatteissa ollaan tultu, että ei ole ollut mitään noita. Ei ole ollut vielä sailor-fukua, blazereita, gakuraneja mitään alkuaikana. Et silloin ollaan oltu ihan kimonot päällä. Toki Meiji-kaudesta, jos tietää, niin silloin on ollut se voimakas länsimaalaistuminen, että keisari Meijihän esimerkiksi halusi, että hovissa ruvetaan nyt käyttämään länsimaalaisia vaatteita, ja se levisi kansan pariin se tavallaan länsimaalaiset vaatteet. Et sieltä on ruvennut tulemaan sitä hiljalleen, ei kertaheitolla, mutta Meiji-kaudella just rupesi tulemaan, että ihmiset rupesi ottamaan yksittäisiä länsimaisia vaatekappaleita osaksi pukeutumista, koska se oli muodikasta, että otettiin, että muuten on kimono päällä, mutta on länsimaalainen hattu, tai ehkä länsimaalaiset kengät tai jotain yksittäisiä vaatekappaleita, koska tavaraa ei ihan hirveästi, tuotantoa ei ole Japanissa, virtaa hitaasti, ja se on aika kalliita ne länsimaalaiset vaatteet, niin ihmisille varaan täyteen settiin, niin, mutta jotain yksittäistä. Niin, ja alussa pääsit kimonot, mutta se, mikä siellä oli, hakamat oli alun perin vaan pojille. Tytöt ei koske hakamaan, pojat laittaa hakaman päälle kouluun, mutta tytöillä ei. Mutta kun Meiji-kauden loppupuolta kohti mentiin, niin tässä ruvettiin vähän rajoituksia hölläämään, ja tytöille sallittiin ne hakamat, mutta tytöille rupesi tulemaan myös länsimaisia mekkoja käyttöön koulupuvuksi, että ne sai laittaa länsimaalaisia mekkoja. Mutta se on ollut tuolla 1900-luvun alkupuolella, Meiji-kauden loppupuolella. Ja Gakuran on ekan kerran esiintynyt Meiji-kaudella. Se oli silloin se 1880-luvulla. Toki on yliopistossa tosin, mutta se on ekan kerran niin kuin ollut silloin Meiji-kaudella. Gakuran. Ja Meiji-kauden jälkeen mennään aikakaudessa seuraavaa. Mennään tähän pieneen jämäpätkään Taisho-kauteen. Eli Taisho-kausi 1912-1926. Niin koulupukujen kannalta ehkä merkittävintä on se, että Gakuran on ruvennut silloin oikeasti yleistymään ja silloin sitä on ruvennut oikeasti näkemään. Et Meiji-kaudella se on toki esitellyt ja ekan kerran tullut, mutta se, että se on ruvennut oikeasti leviämään, että sitä rupeaa näkemään kouluissa, niin se on niinku Taisho-kaudella ruvennut tapahtua, että silloin on ruvennut oikeasti koulussa näkymään. Tyyli on toki erilainen nykyaikaan verrattuna, että tuolla esimerkiksi onnistuin löytämään Taisho-kauteen sijoittuvan animen, jossa jopa on esiintyy koulu, niin nykyään harvemmin noita lakkeja näkee. Länsimaalaiset kengät tuossa on, mutta tyyli ei ole ehkä ihan sama, että hirveän harva nykypäivänä vetää harsulaa nilkkojen ympärille ja sitoo noin lahkeet sille, että harvemmin nykyään. Getat oli myös ihan normaaleja siihen aikaan, että kun ei ollut länsimaalaisia kenkiä, niin oli se gakuran, mutta oli se lakki, oli getat, saattoi olla jonkinlaista manttelia viittaa sen kanssa vielä käytössä. Että niin kuin se on ollut se sama gakuran, mutta siinä on ollut paljon erilaista. Ja tuo hakaman käyttö jatkaa yleistymistä kimonojen lisäksi, että siellä on kimonot edelleen, mutta hakama oikeasti rupeaa yleistyä. Ja Sailor Fuku on ekan kerran tullut tässä Taisho-kauden loppupuolella käyttöön. Sekin oli yliopistossa, samalla tavalla kuin Gakuran, mutta se on tullut ekan kerran Taisho-kauden loppupuolella. Ekan kerran niin kuin löytyy historialliset merkinnät, että on ollut Sailor Fuku ja se on tullut käyttöön sieltä länsimaista. Siihen toki saattoi vaikuttaa se, että Heian Jōgakuinin rehtori oli siis Elizabeth, en muista sukunimeä nytte. Länsimaista kuitenkin, brittinainen länsimaista, joka on ottanut sieltä vaikutteita, niin vaikuttanut siihen, että minkä takia se on ollut Sailor Fuku, mikä on, se on ottanut sieltä briteistä ja länsimaista vaikutteita siihen. Mutta sitten Taisho-kaus loppuu, ja mennään Showa-kauteen. Näistä Japanin noista moderneista aikakausista se pisin, about 65 vuotta vähän vajaaksi jäi, että silleen ihan kiitettävän mittainen verrattuna esimerkiksi tuohon Taisho-kauteen, mikä oli se reilu 10 vuotta, ja Meiji-kaus, mikä oli sen joku 30-40 vuotta, niin tämä Showa-kaus on ollut se pitkä. Ja tämä on se, missä on sit asioita ruvennut tapahtumaan. Et Sailor Fuku on
standardoitunut tyttöjen koulupuvuksi tässä showakaudella. Se on tullut edellisellä, se on tullut siellä taishokauden puolella kyllä käyttöön, mutta se on showakaudella niin kuin yleistynyt ja se on vakiintunut, että se on tavallaan se the koulupuku tytöillä. Se on niin kuin se, mitä käytetään. Blazerit on tullut, neuleet on tullut kaikki tässä showakaudella, suurin piirtein 60-luvulla. Sitten alakoululaisella randosaru, mistä mä puhuin, sitä on ollut jo Meiji-kaudella, mutta se ei ole ollut mikään kovin yleinen juttu. Että siellä ilmeisesti on ollut jollain ehkä rikkaampien perheiden lapsilla ja jollain vastaavilla on ollut jotain sellaista tai sen esiastetta, mutta se on ruvennut niin kuin toisen maailmansodan jälkeen selkeästi yleistymään. Et silloin se on ruvennut tulemaan oikeasti kouluihin ja lapset oikeasti niin kuin ilman että on rikkaat vanhemmat, niin on ruvennut käyttämään. Et se on tullut silloin. Ja sitten se tsyykakupoo, se keltainen lakki, huomioliivi, niin se on tullut tuossa 60-luvulla. Ja se on silloin just 60-luvulla alun perin, kun se on tullut, niin se on silloin ollut erityisesti, että se on tullut ministeritaholta, en muista, oliko opetus- vai liikenneministeriö, kuka teki päätöksen siitä, ja se on ollut silloin niin kuin aikoinaan just pakollinen. Et silloin, kun se on tullut, niin se on ollut pakollinen, nykyään vähemmän, mutta 60-luvulla silloin, kun se on tullut. Ja toinen asia, mikä on sitten tähän showakauteen ja tähän koulupukuihin ja pukeutumiseen vaikuttanut tosi paljon, on toi 70-80-luvulla tapahtunut jengiytyminen, joka on johtanut siihen, että koulupukumuoti on ruvennut muuttumaan aika paljonkin. Et johtanut siihen, että ollaan siirrytty näistä perinteisistä blazereita ja neuleita kohti. Se on sen loppupuolella 70-80-luvulla. Ja näistä jengeistä just, eli Sukeban ja Jänkiin jengit. Välillä käytetään tämmöistä termiä bancho. Olette varmaan ehkä joskus nähnyt animessa. Joo. Eli Sukeban jengit on näitä naisten muodostamia jengejä, Yankee tai Bancho-jengit on niitä miesten muodostamia jengejä. Se on ollut tuossa 60-70-luvulla merkittävä, ruvennut hiipumaan sitten sinne 80-luvulle kohti. Ja siis, jos nämä jengit ei ole tuttuja, niin nämä on ollut siis tämmöistä, siellä on ollut tiettyä kapinahenkeä, että pojat muodostaa jengejä, koulun sisällä jengejä, että eri jengit koulun sisällä, koulujen välisiä jengejä, niillä on ollut yhteydenottoja. Tämä nyt ei ole mitenkään historian saatossa ihmeellistä, että koululaiset muodostaa porukoita ja porukkojen välillä tulee kahnauksia. Mutta se on ollut 60-70-luvulla tosi iso, silleen, että siihen ollaan ihan valtion tasolla niin kuin huomattu. Että siellä on ollut koulun sisällä häiriköintiä, tappeluita, muuta, mutta sitten ihan niin kuin näpistelyä, väkivaltaa koulun ulkopuolella, että ollaan niin kuin myymälävarkauksia, näpistelyä, väkivaltaa, vandalointia, kaikkea tällaista. Sekä tytöt ja pojat. Ja näistä itse asiassa tähän muodostaa kysymys. Mitä veikkaatte? Kumpi on se pahempi? Poikien jengit vai tyttöjen jengit? Ja tehdään tämmöinen käsiäänestys. Kenen mielestä ne poikien jengit oli ne pahemmat ja väkivaltaiset? Käsi ylös nyt. Yksi. Kenen mielestä ne tytöt oli se pahempi ongelma? Joo, aivan oikein. Joo, ne oli ne Sukeban jengit oli se niin kuin, että joo, ei niistä poiska pidetty, ei noista Yankee ja Bancho-jengistä pidetty, mutta ne Sukeban jengit oli se todellinen ongelma. Et mun mielestä tämä tiivistyy aika hyvin yhden kaverini sanoihin, että siinä kohdassa kun nainen vaipuu väkivaltaan, niin kaikki muut keinot on käytetty ja sitten on piru merrassa. Että niin kuin tiivistää mun mielestä aika hyvin. Ja tässä on tullut se, että nehän on ollut, kun ne on koulusta lähtöisin, niissä on ollut ne koulupuvut mukana. Että pojalla gakuranit, tytöllä sailorfukut, koska se oli se sen ajan standardi, ja sitä on ruvettu muokkaamaan. Et on tullut, niin kuin mä mainitsin, että gakuranista on niitä ylipitkiä ja vähän liian lyhyitä versioita, niin ne on just nämä Yankee-jengien käyttämät. Et esimerkiksi jos on Rangan rompasta Mondo-niminen hahmo, niin näette, että tuossa johon on haettu tosi paljon näistä Yankee-jengeistä vaikutteita, niin siinä on gakuran kyllä pohjana, mutta kaulukset on hirveän isot, hirveän pitkä ja kaikkea kirjailua ja muuta, niin siinä on ollut just nämä jutut, että on ruvettu muokkaamaan sitä koulupukua, kirjailtu sinne jotain kuvioita tai kanjeja tai jotain muuta vastaavaa, värjätty hiuksia, tytöt ehkä värjäs enemmän ja pojat taas vaalens, kaiken maailman bombadurkampaukset, kaikkea muuta mahdollista, tytöillä ehkä enemmän maskeja, aseita, muuta vastaavaa. Joo, viittaa jenkkeihin kyllä. Kyllä, tulee siis sanasta jenkki, mutta joo. Ja paitsi kun puhun jankiin, niin ne ei ajattele amerikkalaisia, vaan ne ajattelee näitä. Mutta joo, tulee siitä sana. Mutta joo, sen jälkeen showakaus päättyy, showakauden loppuun kohden tämä ilmiö
hiipyy, mutta jää tota noin, japanilaisten muistiin, jää populaarikulttuurin muistiin. Puhutaan siitä vähän enemmän. Mutta sitten tullaan HC-kaudelle. Eli tämä 1989-2019, eli suurella todennäköisyydellä se kausi, missä ei nyt välttämättä kaikki, mutta ainakin huomattava osa porukasta on todennäköisesti syntynyt. Mä oon itse syntynyt HC-kaudella ainakin. Ja tota noin, 90-luku. Muoti rupeaa olemaan juttu. Koulupuvut tulee osaksi muotia, tulee tämä Kogal-kulttuuri, Kogyaru. Että jos tiedätte Gyaryt ja Kogyaryt, niin se kulttuuri on ollut silloin 90-luvulla huipussa. Että joo, koulupuvut, mutta halutaan laittaa, että tytöt haluaa näyttäytyä ja laittautua, että laitetaan meikkiä, muokataan koulupukua, lyhennetään hameen helmaa, löysätään tota noin nappeja, vähän erilaista tota noin rusettia. Ja välttämättä esimerkiksi, ettei käytä sitä oman koulun rusettia, vaikka tai jonkun toisen koulun rusettia tai jotain muuta vastaavaa. On ne koulupuvut, mutta haluttu olla muodikkaita ja ruvettu tuunaamaan ja muuten niin kuin vähän venyttämään, että mitä saa tehdä. Toki siis tämähän ei ole koulun sääntöjen mukaista, mutta mitä teet, kun tytöt tekee anyways. Ja tota noin, koulupuvuista on, että modernisoituminen jatkuu, eli tota noin, blazerit, neuleet, jatkaa, niiden suosio kasvaa ja Sailor Fuku, Gakuran, nämä kaikki perinteiset, niin niiden suosio laskee, että niitä näkee yhä vähemmän ja vähemmän silloin, ja nämä kaikki modernit on tullut. Ja se tota noin, toinen syy, mikä tähän on vaikuttanut, että tota noin, kuinka monet teistä on semmoiset termit kuin Enjokosai tai Byrysera tuttuja? Joo, eli siis tota noin, ootte joskus käynyt ehkä internetissä. Tota noin, tossa on Dojinsi semmoiselta, kävin nettisivulla, joka alkaa N-kirjaimella ja loppuosan jätän sanomatta. Ootte varmaan joskus nähnyt jotain tämän tyylistä internetissä. Nimittäin se 90-luvulla, mitä silloin tapahtui, oli, silloin tämä koulupukön fetisointi on ollut niinku pahimmassa huipussa. Et silloin on tullut tätä doukkarikamaa, on tullut kaikkea muuta niinku aikuismateriaalia, missä on tavallaan ollut niitä koulutyttöjä ja muita, ja sitä on, niitä on fetisoitu erityisesti. Enjo Kosai, compensated dating, eli siis tätä, että tota noin, mies maksaa rahaa, että pääsee viettämään naisen kanssa aikaa. Tämähän ei ole siis mitenkään tämä Enjo Kosai-ilmiönä rajattu opiskelijoihin, tyttöihin, mutta se on niinku ehkä ollut, niinku tyttöön, niinku yleisempää se on se, että mies hakee naisseuraa kuin toisinpäin, mutta sitäkin on ollut. Ja erityisesti niinku, kaiken ikäisiä on ollut, mutta esimerkiksi 90-luvulla just nämä niinku about lukioikäiset ja vastaavat on ollut, niinku, että ne on tarjonnut omaa seuraansa rahaa vastaan. Siihen ei välttämättä tota noin, liity aina tota noin, se, että niinku, ajatus siitä, että tota noin, seksi tai jotain muuta, että se on välillä vaan ollut semmoista ajan viettämistä ja muuta, mutta niinku, ei niinku, välttämättä se. Mutta se tota noin, oli silloin ilmiössä ja siitä on ollut niinku, silloin niinku siihen herätti, että tätä tapahtuu. Ja sitten on tämä Burusera, eli jos olette joskus kuullut juttua siitä, että Japanista voi ostaa käytettyä alusvaatteita vending machineista, niin tämä on just se juttu. Eli siis se on ollut 90-luvulla tämä juttu, että tota noin myydään alusvaatteita, niitä kouluuimapukuja, koulupukuja, kaikkea tätä materiaalia, myydään käytettynä fetissitarkoituksiin. Ei silleen siis, Japanissahan ne myy niitä esimerkiksi, että kun oppilas valmistuu koulusta, niin siellä on niitä koulun kirppareita, ne vie vanhan koulupukunsa myytiin, että joku uusi aloittava opiskelija voi ostaa sen kirpparilta halvemmalla. Se on eri asia, mutta se, että tämä Burusera viittaa siihen tavallaan fetissikäyttöiseen myyntiin juuri. Ja se on ollut 90-luvulla myös huipussa. Tämä Enjo Kosai ja Burusera on molemmat ollut 90-luvulla huipussaan. Ne on tullut sieltä alaspäin, ne on niin kuin, tota noin, koska siis ihan valtion tasolla tähän ruvettiin puuttumaan ja huomattiin, että tähän niin kuin ruvettiin, lakeja ruvettiin säätämään asiasta, että tota noin, tämä ei ehkä pitäisi olla sallittua, niin siihen puututtiin. Ja tämä nykyaikana ei ole lähellekään samalla, mutta se on silloin 90-luvulla ollut niin kuin huipussaan tämä juttu. Mä otan kysymykset vasta lopussa sitten. Mutta sitten sen jälkeen tota noin, mennään vielä reivakauteen, eli tämän nykyiseen kauteen alkanut tuossa kivasti 2019. Tämä on se kausi, mitä varmaan tulee leimaamaan se koronapandemia, että kun historioitsijalta kysyy, että mitä reivakaudella tapahtui, niin se koronapandemia on ensimmäisenä. Mutta jos nyt koulupuvuista puhutaan, niin tota noin, tässä 2000-luvulla ylipäätänsä, mutta erityisesti tässä viime vuosina Japanissa ollaan tota noin, havahduttu ja tultu tietoisimmiksi siitä tota noin, oppilaiden monimuotoisuudesta, että tota noin, kaikki ehkä ei välttämättä halua pukeutua just silleen, että tyttöjen on pakko käyttää sitä juuri hametta ja pukeutua näin,
vaan että tota noin, transihmisiä on olemassa, Japanissa ollaan siihen havahduttu, ja muutenkin tähän niin kuin moninaisuuteen. Niin tässä ollaan ruvettu vähän löyhentämään näitä standardeja. Et esimerkiksi monissa koulussa Japanissa ollaan ruvettu jo menee siihen, että esimerkiksi hirveän suuri mullistus Japanissa, tytöt saisi käyttää housuja. Aivan käsittämätön ajatun 2020-luvulla, että voidaan sallia tyttöjen käyttävän housuja hameiden sijasta. Mutta se on tullut, ja sitten välillä myös sallittu toiseen suuntaan, että pojat saisi käyttää hameita. Se on paljon harvinaisempaa, mutta sitä on jonkin verran. Se on yleensä enemmän vaan se, että tytölle sanotaan, että saatte valita housujen ja hameen väliltä, mutta pojat käyttää housuja, piste. Mutta joskus on niin kuin molemmin päin. Ja samoin esimerkiksi kravateissa ja ruseteissa on ruvettu myös tekemään rajoituksia. Et kun mä sanoin alun perin, että kravaatit on miehille ja rusetit on naisille, piste, se on ollut näin. Mutta tässä on samassa ilmiössä ruvettu vähän rentouttamaan näitä pukukoodeja. Et nykyään se enemmän menee siihen, ainakin tämmöisissä, mitkä on oikeasti ottanut tämän sisään, että ne sanoo, että tässä on, miten pitäisi pukeutua. Tässä on pukuohjeet, ja sä valitset itse, ja siinä ei spesifioida, erotella sukupuolen perusteella, että jos olet tyttö, pukeudut näin, ja jos olet poika, pukeudut näin, vaan siinä saatetaan sanoa, että meidän koulussa on tämmöinen blazeri, sit joko tommoset housut, tai tommonen hame, tommonen kravaatti tai tommonen rusetti. Et siinä on annettu ne, että mistä sä koostat sen asun, mutta siinä ei tavallaan rajata, että jos olet tyttö, sinun on pakko pukeutua näin, jos olet poika, on pakko pukeutua näin. Toki osa koulusta ei kyllä vieläkään salli pojille hameita, mutta niin kuin ollaan rentouduttu, ollaan tultu parempaan suuntaan verrattuna silleen, mennään tuonne jonnekin showakaudelle tai muualle, niin ei ollut meno ihan tämmöistä. Ja se on myös ruvennut tulemaan, että nämä unisex-koulupuvut on ruvennut tulemaan osaksi kuvastoa ihan tässä niin kuin viime vuosina. Animessa en ole vielä nähnyt kertaakaan, mutta semmoisia, että on koulupukuja, mitkä on siis suunniteltu niin, että tytöt ja pojat voi käyttää sitä samaa koulupukua, että siinä ei oikeasti ole eroja. Japanissa nämä puhuu mieluummin termistä genderless uniform, gendarless uniformy, mutta suomen kielen luontevampi käännös on unisex. Mutta silleen, että ollaan sallittu. Ja niin kuin hyvä esimerkki Reevo-kaudelta, mihin on menty, niin Blue Periodista, hahmo Juka, niin siis en nyt ota identiteettiasioihin kantaan, mutta käyttää, miesten yläosaa käyttää gakurania, mutta toisaalta pukeutuu hameeseen. Että niin kuin yhdistelty tässä, että niin kuin tavallaan gakuran yläosana, mutta hame alaosana. Ja se on siellä koulussa ihan fine. Opettajat ei mitenkään juokse sen perässä erottamassa sitä. Oppilaatkin on silleen, niin kuin, no tossa toi menee, suhtautuu siihen suhteellisen normaalisti. Sitten vähän ruvetaan puhumaan numeroista ja statistiikoista. Mä sanoin, että mä oon opettaja ja mä oon siis ammatiltani matematiikan opettaja, niin mä en pysty pitämään yhtään luentoa ilman, että sinne jotain numeroita ja statistiikkoja laitetaan. Niin puhutaanpa pikkasen näistä. Eli, tässä on kerätty statistiikkadataa yläkoulusta ja lukioista, että minkälaiset koulupuvut on ollut eri vuosina käytössä. Siellä on haastateltu ihmisiä ja sitten se on ihmisten tavallaan synnyinvuoden perusteella on katsottu, että minä vuotena olet syntynyt, minkälainen koulupuku sulla on ollut yläkoulussa, minkälainen koulupuku lukion puolella. Käyty. Mä oon muuttanut noin vuosiluvut tosta niin, että noin vastaa niitä vuosia, milloin ne on ollut siellä koulussa, siitä synnyin vuodesta, että lisännyt siihen sen 13 vuotta tai 16 vuotta synnyin vuoteen, niin ollaan saatu näitä, milloin nämä on about ollut koulussa. Ja täältä just näkee se, että esimerkiksi 60-luvulla alkuaikoina, niin täällä on ollut hyvin yläkoulujen puolella hyvin gakuran painotteista, mutta se on ruvennut tossa 70-80-luvun taitteessa lähtenyt laskuun, ja varsinkin täällä 90-luvulla, 2000-luvun taitteessa, se on käynyt ihan pohjamudissa, mutta se on ruvennut nyt nousemaan taas niin kuin suosiossa. Lukiossa tämä trendi on ollut, että gakuranin käyttö on tässä aika tasaisesti vähentynyt, ja varsinkin täällä 80-luvulla, milloin oli ne Janki ja Sukeban jengit ja kaikki, niin siellä on tapahtunut romahdus, ja se on siitä vaan tullut aika tasaisesti alaspäin. Ja molemmissa näkyy tämä, että blazerien käyttö on tullut tällei aika tasaisesti ylöspäin. Se on tuolla 60-luvulla ollut vähän sen, ja sitten se on täällä varsinkin lukiossa 70-80-luvulla, kun on ollut ne Janki ja Sukeban jengit. Ne on sen jälkeen ruvennut kasvattanut suosiotaan enemmän ja enemmän. Yläkoulujen ja lukion puolella molemmissa. Ja tämä trendi näyttää jatkuvaa, että tämä todennäköisesti menee tähän sumpaan, varsinkin kun esimerkiksi unisex
uniformut, jotka on pääasiallisesti blazerityyppisiä, jatkaa, että niitä rupeaa tulemaan enemmän ja enemmän Japanin kouluihin, varsinkin lukioihin, niin tämä trendi näyttää pääasiallisesti jatkuvan ihan samaa suuntaa. Ja sitten tyttöjen kohdalla lisää numeroita. Niin ilmiössä on aika samansuuntainen ilmiö, mutta täällä kun katsoo tätä Sailor Fukun suosiota, niin tämä on ollut jo 60-luvulla, varsinkin lukioiden puolella, tämä blazeri on ollut jo niinku se suositumpi. Mutta samat ilmiöt, sama trendi täällä näkyy, että Sailor Fuku on ollut ja suosio on mennyt täällä aika tasaisesti alaspäin. Mutta toisin kuin esimerkiksi Gakuranin kohdalla, missä se lähti jonkin verran miehillä nousu, että se on ruvennut palautumaan, niin Sailor Fuku ei ole. Blazeri on jatkanut ja täällä näkyy esimerkiksi, että nyt 2016-2018 tuossa niin tuolla on sellei huimmat 75% blazereita, että se on niin kuin myös se on lukioissa ja sitten yläkoulujenkin puolella yli puolet on blazereita. Että se blazeri on sekä yläkouluissa että lukioissa tavallaan se niin kuin vallalla oleva muotisuuntaus. Ja tässä on se sama, se on vähän aikaisempi alkanut 60-70-luvulta taite, mutta samat syyt täällä on. Täällä on ne Sukeban ja Yankee jengit ja kaikki tämä on vaikuttanut siihen, että niin kuin, minkä takia me ollaan siirrytty pois. Toki erona ehkä myös poikiin on se, että missä mä mainitsin, 90-luku, fetisointi, doukkarit, kaikki tää, niin se on osunut tyttöihin paljon pahemmin ja tyttöön koulupukuihin. Et harvemmin näette doukkarikamaa miesten koulupuvuista, että jos ne on doukkarikamaa, niin se on sen ne naisten koulupuvut. Miesten koulupuvuista nyt löytää paljon vähemmän. BL nyt on juttu erikseen, sieltä nyt löytyy aina kaikkea, mutta niinku pääasiallisesti se on osunut, mikä selittää tätä, niinku, että miksi me ollaan. Ja tiivistettynä siis vielä tämä, mitä tässä on siis tapahtunut. Eli Meiji-restauraatiosta alkoi, meillä on ollut kimonot pääasiassa, sitten on ruvennut tulemaan länsimaalaista vaikutetta, länsimaalaista vaatetta, koska Meiji-kausi, Meiji-restauraatio, haluttiin länsimaalastaa Japania keisarin johdolla, niin se on ruvennut tulemaan se länsimaalaiset vaatteet, ja kimonoista ollaan hiljalleen siinä Meiji-kaudella, ja erityisesti Taisho-kaudella on ruvettu luopumaan. Et pojat on Taisho-kaudella pääasiallisesti vaihtanut Gakuraniin, ja sitten Showa-kauden alkupuolella tytöt on vaihtanut Sailor Fukuun. Ja se Sailor Fuku, minkä takia se valikoitu alun perin, on just se, että se on helppo vaate, se on helppo tehdä kotona. Ei ole ollut niin kuin, ei ole kauppoja, ei ole ompelupalveluita muuta, vaan se on pitänyt itse tehdä. Se on ihan 50-luvulle asti siis ollaan kouluissa käsityökursseilla, ollaan itse tehty omat koulupuvut. Tytöt tekee itse sen oman Sailor Fukunsa, mihin ne pukeutuu. Et käsittääkseni ala-asteen vikoilla vuosilla käsityöprojekteissa on ollut, että nyt teette itsellenne Sailor Fuku, tässä on materiaalit ja kankaat, ja se tehdään siellä käsityöprojektina, ja sitä käytetään sitten se 3 vuotta siellä yläkoulun puolella. Se tehdään itse, ei ollut mitään palveluita. Mutta sen jälkeen, kun Japani on modernisoitunut, niin ei ole ollut samanlaista tarvetta, että esimerkiksi ei noin nykyoppilaat Japanin kouluissa itse ompele niiden koulupukuja silleen 2-3 viikkoa ennen koulujen alkamista hirveällä urakalla, vaan ne menee kauppaan ja ostaa sen sieltä tai tilaa netistä kotiovelle toimituksena. Niin ei ole samanlaista tarvetta, joka on sitten mahdollistanut sen, että meillä on voinut tulla blazereita ja kaikkea muuta, mitkä ei ole ehkä ihan yhtä yksinkertaisia, ja sitä, että sen pystyy ompelemaan vaan tuosta sormia napauttamalla helposti, niin on sallinut tänne, kun ei ole tarvetta. Ja sitten 70-80-luvulla tuli nämä Sukeban ja Yankeen jengit, erityisesti isoissa kaupungeissa. Maaseudulla ei ole ollut, mutta isommissa kaupungeissa tullut. Ja varsinkin se, että kun puhuin siitä, niin siellä on ruvettu muokkaamaan koulupukua, on ruvettu käyttämään, tytöt käyttää ylipitkiä hameenhelmoja ja kaikkea muuta ruvennut tulemaan. Niin se, miten koulut tappeli tätä vastaan, kun ne halusi vähentää tätä ilmiötä ja lieveilmiötä, niin ne vaihtoi koulupuut. Siirryttiin pois Gakuraneista, siirryttiin pois Sailor Fukusta, mitä ne on editoinut ja muokannut ja tehnyt kaiken maailman krumeluuria laittanut, ja mentiin blazereihin. Et esimerkiksi, jos katsot, niin se ei ole hirveästi, mitä noille pystyy. Sä et pysty samalla tavalla ihan tolkuttomasti blazeria muokkaamaan. Se ei ole silleen, että joo, sä voit tyttö voi hameenhelmaa edelleen pidentää, lyhentää, mutta se ei samalla tavalla pysty, ja sä et samalla tavalla ehkä pysty antamaan puku päällä semmoista hirveän uhkaavaa kuvaa, että minä tulen ja hakkaan sinut, kun sulla on kuitenkin, mikä näyttää länsimaalaiselta puvulta päällä, niin sä et pysty antaa. Gakuran pystyy siihen, Sailor Fuku pystyy siihen, mutta nämä neuleet, blazerit vastaavat ei ole. Mutta sitten johtanut siis siihen, että isoissa kaupungeissa
ollaan siirrytty pois Gakuraneista ja Sailor Fukusta. Mutta esimerkiksi maaseudulle on jäänyt, jos katsotte, edelleenkin animessa näkyy, että jos on joku jonnekin Japanin pikkukylään sijoittuva kouluanime, missä on just 10 oppilasta, niin siellä todennäköisesti on nää, tai sitten ei edes ole mitään koulupukuja. Ja oikeassakin elämässä, jos oikeassa elämässä ottaa selvää, katsotte jonkun dokkarin, niin todennäköisesti jos on pienellä paikkakunnalla kuin 10 hengen koulu ja niillä on koulupuku, niin se on todennäköisesti on se Sailor Fuku ja Gakuran. Koska näissä maaseudulla näissä ei ole ollut sitä ongelmaa, ei ole sitä, siellä ei ole 1000 oppilasta siellä pikkukylässä, jotka muodostaa niitä jengejä, tai siellä ei ole hirveästi mitään kauppakeskuksia tai muuta, mitä meet vandalisoimaan, meet potkimaan turnipseja pellolle. Niin siellä ei ole ollut samanlaista ilmiöä, niin se on jäänyt maaseudulle. Jäänyt maaseudulle. 90-20-luvulla nämä perinteiset koulunpuvut, niin siinä on tullut myös se, että ne on koettu vanhanaikaisiksi. Et ihmiset mieltää, ne näkee tavallaan, että ne on ne mun vanhempien ja isovanhempien ne koulupuvut. Ja ne ei välttämättä halua pukeutua. Mä en tiedä, kuinka moni teistä haluaa pukeutua samalla tavalla kuin teidän omat vanhemmat tai isovanhemmat. Se on se poikkeus, joka vahvistaa säännön. Mut silleen, on 90-20-luvulla erityisesti tullut tää tavallaan, että niin kun ei haluta niitä samoja, niin on jatkunut tää, niin kun, että blazerit, neulat, kaikki tämmönen modernimpi on tullut. Ja 2000-luvulla vielä kaikki nämä LGBT- ja sateenkaariväestöt ollaan tullut tietoisemmiksi, niin jatkanut tätä suosiota, johtanut, on tullut unisex-pukua ja on tullut vastaavaa. Mut sit sen jälkeen puhutaan vähän brändäyksestä. Eli asia, mitä kovin moni ehkä välttämättä ei mieti, ellei nyt ammatiltaan opettaja, niin brändäys. Koulut brändäytyy. Koulut pyrkii hankkimaan jonkinlaisen imagon. Et, jos mä saan silleen, että teilläkin todennäköisesti, ette välttämättä tiedosta, mutta teilläkin on kouluista näkemyksiä, mielikuvia, imagoja. Jos mä sanon teille, että toi on suomalainen perunapellon lukio versus Helsingin Steinerkoonun latinankielinen yhteislyseo, niin antaa vähän ehkä erilaisen mielikuvan teille, että kummastakohan niistä tulee ne, ketkä kirjoittaa 12 laudaturia ja hakee lääkikseen ja kärsii ehkä burnoutin siinä ohessa. Niin koulun on imagot Suomessa ja ihan samalla tavalla Japanissa. Ja se syy, miksi näillä on imagot, miksi nämä pyrkii, että toki pikkupaikkakunnilla, maaseudulla ei ole samanlaista, mutta esimerkiksi isoissa kaupungeissa, meet Tokioon, Osakaan, Kiotoon, oppilaat on paljon. Ja kouluja on paljon. Ja semmoinen fakta, että koulujen rahoitus ja olemassaolo riippuu siitä, että ne saisi niitä oppilaita. Et jos kouluun ei tule oppilaita, niin koulu ei todennäköisesti ole parin vuoden päästä enää pystyssä. Niin koulut tarvitsee oppilaita, ne tarvitsee ihmisiä, että koulu pysyy pystyssä, että ihmisillä on työpaikat. Niin näitä oppilaita pitäisi houkutella. Varsinkin kun tilanne on siis se, että Japanin väkiluku laskee. Lapsia syntyy vähemmän kuin enemmän, niin koulut joutuu kilpailemaan opiskelijoista. Suomessakin jonkin verran näkee, että jos on isommalla paikkakunnalla, siellä on useita lukioita, minne välillä voi valita, kun hakee, että mihin lukioon haen. Sulla on vaihtoehtoja isommilla paikkakunnilla. Niin nämä kilpailee niistä. Me halutaan opiskelijoita tänne. Niin yksi tekijä, millä ne voi kilpailla, on nämä koulupuvut Japanissa. On tekijöitä, mihin ne ei voi vaikuttaa. Ne ei voi välttämättä ehkä sijaintiin vaikuttaa tai koulurakennukseen tai muihin. Mutta koulupuku on asia, mihin ne voi. Koska silloin opiskelijoille väliin, minkälaisiin vaatteisiin sinä tulet pukeutua seuraavat 3 vuotta. Tai mahdollisesti vielä uudet 3 vuotta, jos sinulla on yläaste ja lukio samassa paikassa. Niin silloin on merkitystä. Erityisesti tytöille on merkitystä, että minkälaisiin vaatteisiin tulee pukeutumaan. Ja sitten jos oppilas kokee sen, että se koulupuku tavallaan pitää siitä ja kokee sen omakseen, ja istuu, niin mieluummin se hakee siihen kouluun. Et jos nyt mietit se, että sun pitäisi valita kahden koulun välillä, muuten ihan vierekkäin, yhtä pitkät matkat, kaikki muut samat, mutta toisessa on semmoista, sun mielestä hirveän hienot vaatteet, noi on tyylikkäät, noihin jos kiva pukeutuu, on ihan mukavat. Toinen on ihan kauheasta materiaalista tehty, tulee vaan ihottuma, kun oot niissä päällä. Väriskaala on semmoinen, niin kuin silmiin sattuu, kun katot niitä, ja pahoinvointi tulee, kun katsot itseäsi peilistä, niin siinä nyt voi pohtia, että kummankohan sitä nyt valitsisi, että jos se ainut kriteeri on se, että koulupuvut on erilaiset.
Ja tämä on siis ihan oikea juttu oikeassa elämässä. Mä myönnän itse, että kun mä rupesin perehtyä aiheeseen, niin mä luulin, että tämä on joku vitsi animessa, että joo, että ihan vitsi, että joo, mä valitsin koulun vaan sen purusta, että missä on söpöin koulupuku. Sitten mä kysyin mun japanilaiselta kavereilta, että hei, teillä on siskoja, että mites tää juttu, tämähän on varmaan anime-klisee. Ja kaikilta, teillä on siskoja, vastasi, että joo, se mun sisko oli yksi tärkeimpi kriteeri, se valitsi kaksi koulut, jompaa kumpaa se menee, ja viimeinen päätös oli se, että kummassa on kivempi koulupuku. Et se on ihan oikea juttu. Mä itse yllätyin tästä. Että se on niin kun asia, mikä vaikuttaa. Pojilla vähemmän, mutta myös pojillakin, että esimerkiksi Haikyyssä Nishinojahan mainitsee siinä hirveän iloisesti, että yksi tekijöistä, että joo, toki tytöillä oli kivat koulupuvut, mutta näillä on gakuran ja mä oon aina halunnut pukeutua koko elämäni siihen ja mun edellisessä koulussa ei ollut ja se oli ihan mälsää, niin mä hain tänne sen takia, kun mä oon halunnut pukeutua. Se on myös pojilla juttu. Tytöille ehkä tärkeämpi, mutta myös pojille vaikuttaa se. Puhumattakaan nyt esimerkiksi jos palataan tähän unisex-aiheeseen, niin sit varsinkin, jos on sukupuoli-identiteettiä vielä hakee, on vähän semmoinen, niin kuin sovinko omaan kroppaani, niin esimerkiksi tämmöiselle henkilölle välttämättä ei ehkä sovi se, että sut pakotetaan hyvin tiukkaan malliin ja pakko käyttää hameita tai housuja välttämättä, kun se et koe sitä koulupukua omakseen. Niin nämä vaikuttaa tosi paljon. Ja se syy, miksi näitä on erilaisia, toki ei ole pelkästään se, että koulut brändäytyy, mutta siis tässä on myös toiselta näkökulmalta. Opettajat, ihan paikalliset kaupanpitäjä, mummot, kaikki muut. Niin kun koulupuvut on erilaisia, niin ne tunnistaa. Kun oppilaat kävelee kouluun, ne tulee koulusta ulos, käy kaikissa jossain treeneissä, harkoissa, muualla. Ne on ne koulupuvut päällä, niin sä pystyt aika hyvin tunnistamaan, että jos jotain tapahtuu, on ongelmia, niin mistä koulusta se oppilas on? Et jos joku nyt menee potkimaan se limuautomaattia, kaataa sen kumoon, ja näet, kun juoksee pakoon, niin sä voit siitä koulupuvusta nähdä, että se on tosta koulusta. Siitä on tämmöisiä asioita. Ja myös se, että esimerkiksi pystyy tunnistamaan sen, että kun joku liikkuu kadulla, että onko se nyt opiskelija vai ei, että onko se nyt sen ikäinen, että se on valmistunut lukiosta vai ei. Niin jos siellä on koulupukku päällä, niin se todennäköisesti on vielä koulun oppilas. Voin aikuisena sanoa, että ihmisten iän arvioiminen on hirveän hankalaa, varsinkin nuorempien. En pysty välttämättä sanoa, että onko tämä 15-vuotias, 20-vuotias vai 25-vuotiaskaan aina välttämättä. Mutta se ottaa tosi paljon, että jos siellä tulee joku norkoilee ostarilla koulupukku päällä, niin se varmaan on oppilas, eikä sille ei ole valmistunut, niin sitä voi mennä hätyyttelemään, että meppäs kotiin, sulla on koulupäivä huomenna. Tämä on siis Japanissa ihan juttu, että niin kun järjestyksen valvojat vartijat, ne katsoo, että jos ne näkee niitä ihmisiä koulupuvut päällä tarpeeksi myöhään, ne osaa hätyytellä niitä pois, että nyt niin kun lapset kotiin. Että sitä käytetään tällä tavalla. Niin kuin opettajat ja vartijat, kaikki auktoriteettiasemat ja muut aikuiset käyttää sitä tällä tavalla kontrollointia ja tunnistamiseen myöskin niitä koulupukuja. Ja niin. Ja tässä brändäytymisestä se, että koulu pyrkii koulupukuvalinnalla brändäämään itseään tietyllä tavalla, niin on se imago, niin se, että minkälaisen koulupuvun ne valitsee, sillä on merkitystä siihen koulun brändin luomiseen. Että saadaan tietynlainen imago koulusta ja sitten imago auttaa siihen, että ne opiskelijat hakee. Että voidaan brändäytyä vaikka taidelukioksi tai johonkin muuksi tämmöiseksi taidelukio, musiikkilukio, joku tämmöinen vähän vastaavampi ja ollaan liberaalimpia. Voidaan brändäytyä. Tämä on se eliittilukio, mihin vaaditaan se 9.5 keskiarvo sisään. Ja täältä tulee niitä monen laudaattorin kirjoittajia. Tai tulisi, jos Japanissa olisi ylioppilaskokeet. Niin nämä koulupuvut, siihen voidaan antaa monella tavalla, mutta koulupuku on yksi tekijä, millä me voidaan tukee tätä brändäytymistä ja millä tavalla niitä mielikuvia hyödynnetään. Ja aloitetaan tästä brändäyksestä. Aloitetaan sieltä perinteisemmästä, eli Gakuran ja Sailor Fuku ja niiden niin kuin, tämä brändi ja imago. Eli sanoin, että tosiaan nämä on pienemmillä paikkakunnilla aika tyypillinen valinta, mutta erityisesti nykypäivänä myös hyvissä kouluissa, nämä on ne, mihin on korkeat keskiarvorajat, nämä on ne hyvät koulut, niin ne käyttää näitä perinteisiä koulupukuja, Gakurania ja Sailor Fukua. Sailor Fukua edelleen tosin näkee aika harvakseen nykyään, mutta Gakurania esimerkiksi näkee useammin. Tässä on imagona se, mistä mä puhuin, että tosiaan toisaalta tämä koetaan vanhanaikaiseksi ja vähän semmoiseksi vanhempien ja isovanhempien vaatteeksi, mutta toisaalta saman koulun kääntöpuolena tämä koetaan, että tämä on perinteinen. Tämä on semmoinen, jos haluat antaa viestiä, että meidän koulu on perinteinen, me pidetään vanhoista arvoista kiinni, ollaan oltu tämmöinen, niin Gakuran on hirveän hyvä valinta tähän siihen. Tiedättekö, kuka henkilö tuossa on kuvassa? Kuinka moni tietää?
pari kättä pystyy nousee. Siinä on Japanin prinssi Hisahito. Todennäköisesti tuleva keisari tollei, kun mennään muutama vuosikymmentä eteenpäin. Hän itse käy käynyt Tokiossa yhtä eliittikoulua, hänen vanhempansa, isovanhempansa ja kaikki nämä keisarit ja keisarillisen perheen kuuluvat miehet, ne on käynyt samaa koulua. Ja tämä ei ole ehkä ihan hirveän yllättävää, että tämmöinen koulu, joka pitää imagoa yllä, että me ollaan se perinteinen eliittilukio ja meiltä käy kaikki keisarit, keisarin perheen jäsenet käy meidän, ne pitää kiinni tuosta Gakuranista, ne pitää kiinni tuosta perinteisestä koulupuvusta. Ne ei vaan ihan moderneihin, vaan ne on pitänyt kiinni tuosta. Sopii siihen imagoon, että me jatketaan tätä imagoa, että me ollaan tää perinteikäs. Niin sitä tuetaan tällä koulupukuvalinnalla. Että valitaan se Gakuran, tai valitaan Sailor Fuku, niin tuetaan sitä, että ollaan tää perinteinen koulu. Ja siis, miksi tää mielikuva on, mistä tää on, niin palataan taas näihin Tsukeba ja Jänkin jengeihin takaisin vielä kerran. Eli kun mä sanoin, että isommilla paikkakunnilla se jengiytyminen oli ongelma. Ja se johti siihen, että kun ruvettiin vaihtamaan blazereihin, neuleisiin ja muihin ongelman välttämiseksi, niin toki pikkupaikkakunnille ei tullut. Mutta se toinen, missä ei vaihettu, oli ne hyvät lukiot, missä ei ollut ongelmia. Et jos sulla on se hyvä lukio, missä ei ollut ikinä ongelmia, ne pysty ylläpitämään sitä. Ja tässä kohdassa se on ruvennut, tulee ehkä brändiksi, että koulut käyttää myös just näitä Gakuran ja Sailor Fukuja vastaavia merkkinä siitä, että meidän koulussa ei ole näitä ongelmia. Meillä ei ole jengiytymistä ja muuta. Me ollaan hyvä lukio. Siihen on ruvennut tulemaan nykypäivänä tosi tämmöinen niin kuin imago. Kattelin siis kaverin kanssa, vähän selvittelin esimerkiksi Tokiossa, Kiotossa, Osakassa, isoissa kaupungeissa, että minkälaiset koulupuvut niissä eri kouluissa on. Ja en nyt statistiikkaa nyt tähän laittanut, mutta ei nyt hirveä yllätys ollut, että ne missä on Gakuran Sailor Fuku perinteisesti, niin ne on ne missä on ne joku 9.5 keskiarvorajat sisään. Ne on ne hyvät eliittikoulut, ne on ne, mitkä pitää tästä kiinni. Koska ei niillä ollut sulla alun perinkään ongelmaa, ei ole tarvinnut vaihtaa, ja tässä kohdassa se on ruvennut jo muodostua vähän niin kuin brändiksi ja imakoksi, että meillä ei ole näitä ongelmia, niin me voidaan ylläpitää näitä koulupukuja. Ja brändäyksestä vielä sen verran, että tämä on tosiaan tämä Bancho Tsukeban Yankee-ilmiö on vaikuttanut tosi paljon. Tämä on siis jäänyt elämään tosi voimakkaasti, ja nämä Gakuranit liitetään, ja Sailor Fukut tosi voimakkaasti liitetään niihin. Tuossa on ranskalainen bändi, Rise of the North Star, joka on hakenut hirveästi vaikutteita, niin ne siis esiintyy Gakuranit päällä, tämä rockibändi. Ne on ottanut vaikutteet, siinä löytyy lisää kuvia Googlesta, kun katsoo, että siellä on Gakuranit, ja siellä on maskit, ja paitaa vähän auki ja vähän vedytelty, ja joissain kuvissa niillä on, en muista oliko pesismailaa ja vai katanaa ja mitä kaikkea, niillä on vielä promokuvissa, mutta ollaan haettu tätä, niin niissä on ne Gakuranit. Sitten taas vastineeksi brändäyksestä, niin puhutaan noista blazereista ja neuleista, eli sitten se on taas se vastapaino, että ne antaa taas kuvan, että me ollaan moderni, nykyaikainen, trendikäs, seurataan mitä ajassa tapahtuu. Että se, missä Gakuran ja Sailor Fuku antaa semmoisen perinteisen, pidetään vanhoista arvoista kiinni, niin tämä antaa taas tämmöisen modernin nykyaikaisen kuvan. Erityisesti blazerit koetaan hirveän nykyaikaisiksi. Neuleet ei koeta vanhanaikaisiksi, mutta ne ei myöskään samalla tavalla japanilaiselle uhu semmoista mielikuvaa, että tämä on niinku se moderniuden niinku huipentuma, ja tämä on se, että niissä ei ole samanlaista, että niitä ei koeta mitenkään supermoderneiksi, mutta ne ei myöskään uhku semmoiset, että tämä on semmoinen vanha isovanhempien juttu. Ja koulu, mitä se haluaa ehkä viestittää, jos se valitsee neuleet ja blazerit, ja tämä on se, että me ollaan ajan hermolla, me seurataan, mitä nykyään tapahtuu. Ja myös esimerkiksi voi antaa sen kuvan, että me ei ehkä samalla tavalla erotella tyttöjä ja poikia. Et jos on, palataan Sailor Fuku ja Gakura, niin ne on aika sukupuolittunut ne koulupuvut. Mutta esimerkiksi blazereissa ja neuleissa me pystytään aika lailla hyvin olemaan paljon neutraalimpia. Et esimerkiksi tuossa kattoo noita, niin ei tuossa ihan hirveätä eroa ole, hame ja housut, ja esimerkiksi, että tuollakin on neule, niin niiden kanssa sopii housut, tässä pystyy yhdistelemään näitä, ja pystyy antaa tämmöisen kuvan siitä, että me ei erotella yhtä voimakkaasti tyttöä poikia, koska erityisesti 2010-luvulla on noussut näitä tapauksia Japanin uutisissa mediassa näistä niin kuin siitä, että oppilaat on joutunut koulun rehtorin ja koulun portaan kanssa ongelmiin sen takia, kun he ei ole välttämättä halunnut pukeutua just sillä tietyllä tavalla, miten on pitänyt. Tai siitä esimerkiksi, siitä oli muistaakseni joku oikeustapaus,
mikä Japanissa meni ihan esimerkiksi siitä, että jos tyttö käyttää housuja ja koulun pukuohjeet sanoo, että tytöt käyttää hametta, mutta tyttö tulee housuissa, niin se meni ihan niin kuin ihan oikeassa tapauksessa, että käsiteltiin asiaa aika isossa skaalassa. Niin näitä on tässä 2000 ja erityisesti 2010-luvulla tullut. Ja samoin tähän neuleisiin ja blazereihin liitetään just nämä unisex-koulupuvut on hirveän hyvät, koska niissä erot on tosi pieniä tyttöjen ja poikien välillä. Että siinä pystytään tosi silleen, että me ei oikeasti erotella näitä et niinku vaatetuksen puolesta silleen neutraalimpia. Ja sitten brändäyksestä. Edelleen, ei koulupukua. Se on valinta. Ja sekin on siis osa brändäystä. Et jos sä haluat brändätä itseäsi tietyllä tavalla, niin sä valitset, että meidän koulussa ei ole koulupukua. Se on yksi tapa. Se antaa kuvan ehkä siitä sitten taas, että jos sä valitset, että ei ole koulupukua, niin se antaa kuvan paljon vapaammasta ja joustavammasta. Et me ei olla niin sääntöjen perää, me ollaan joustavampia ja näin. Esimerkkinä semmoinen manga kuin Cat Street, en tiedä onko kukaan taas lukenut. Yksi ihminen enemmän kuin oletin. Niin siinähän on pointti, että siinä on tämä koulu, mikä on suunnattu niiteille ja muille vastaaville, ja päähenkilö, joka esimerkiksi on kärsinyt siinä jonkin verran, dropannut koulusta, mielenterveysongelmia, niin se tulee sinne kouluun, ja nehän sanoo, että niillä ei ole koulupukua, ja siitä ollaan yritetty tehdä tarkoituksella semmoisen matalan kynnyksen, että tulisit nyt edes ainakin kerran viikossa käymään täällä koulussa, niin siinä esimerkiksi sillä brändäyksellä just vaikutetaan siihen, että ei ole koulupukua ja ei ole annetta. Ja sitten se myös toinen, mitä siellä voidaan brändätä, on tavallaan tämä itseilmaisu, että me ei haluta määrittää, miten te pukeudutte, annetaan teille itseilmaisulle, mikä on taas tämmöinen aika tämmöinen taidelukio lähestymistapa asiaan, että, niin kun, että me ei rajoiteta teidän pukeutumista, te olette tulevia taiteilijoita, niin päättäkää itse, miten te pukeudutte. Että on tämmöinen taidelukiossa aika yleisempää tämä tämmöinen lähestymistapa. Sitten muutama tapausesimerkki loppuu lyhyesti vielä. En tiedä, kuinka moni on nähnyt kuulu kliseen, tähän ainakin viitataan se, että näkee itse on paljon harvinaisempaa. Mulla oli pieni työmaa löytää edes joku reffikuva aiheesta. Mutta siis napin irrottaminen. Idea siis tässä on ollut perinteisesti se, että varsinkin Gakuranien kohdalla, se toinen nappi, niin se on lähimpänä sitä sydäntä. Ja siinä on ollut tämmöinen mentaliteetti, että kun se nappi on lähimpänä sydäntä, ja se on se 3 vuotta tai 6 vuotta sulla siinä, niin kaikki tavallaan sun ajatukset, tunteet ja kaikki nämä, mitä sun sydämessä sä oot kantanut sen kouluajan, niin ne on jotenkin siirtynyt siihen nappiin. Et napissa on kaikki sun kouluajan tuntemukset, ja sitä pidetään niinku tämmöset, varsinkin niinku romanttisessa mielessä hirveän niinku, tai tämmöinen romanttinen ele on esimerkiksi antaa se sun koulupuvun toinen nappi ihastukselle, tai toiseen suuntaan pyytää, tai suoraan vaan sanoa, että anna. Käsi auki, anna. Mutta siinä on niinku tämä, että koulupuvun toisen napin antamisessa on tämmöinen niinku merkitys, mitä ei suoraan sanota, mutta tavallaan, niinku, että olen kiinnostunut sinusta niinku romanttisessa mielessä. Sitten toinen, mihin olette ehkä saattanut animessa joskus törmätä, on tämmöiset Oendan kannatusjoukot, huutosakki. Tämä on tämmöinen japanainen vastike huutosakeelle. Rumpuja, torvia, bannereita, lippuja, tanssiestystä, heilumista, huutamista. Olette ehkä animessa joskus nähneet. Tässä on ollut, että kun nämä on perinteisesti koulujen puolella, joskus yliopistoissakin saattaa olla, mutta kun nämä tulee koulujen puolelta, niin koulupuvut on ollut mukana. Ja tämä on aika perinteisesti, että jos se koulupuku on, niin se on Gakuran. Voi olla myös happi tai joku muu vastaava, niin kuin, että sit jos mennään tuonne niin kimonopuolelle, niin happitakki tai jotain muuta saattanut olla. Mutta jos se on koulupuku, niin se on se Gakuran. Ja sitten esimerkiksi nämä otsanauhat, hachimakit, on aika niin kuin yleinen osa tätä. Ja siis Gakuran on tarpeeksi paljon, että siis ilmeisesti ihan, että jos on huutosakissa tyttöjä, niin nekin siis käyttää sitä Gakurania. Tulee useampakin otteeseen nähnyt animessa, että tyttö pyytää ihastukseltaan tai poikaystävältään tai jolta, että hei, mä oon huutosakissa, voiks mä saada sun Gakuranin sitä varten lainaan. Ja sit pari ihan anime-esimerkkitapausta, missä tätä niinku taas, missä näkyy näet. Boogie Bob Phantom, alkuperäinen tullut vuonna 2000, ja siinä tavallaan
ollut se kuvasto, mikä on ollut. On ollut, että siellä on pojilla Gakuranit, tytöllä Sailor Fuku. Se on ollut tällaista kuvastoa. Mutta sitten kun tuli 19 vuotta myöhemmin jatkokausi, tai siis prequel tarkalleen ottaen, samaa animea, samaa jatkumoa, mutta kertoo ajallisesti ennen Phantomia. Mitä tapahtui ennen Phantomia? Siinä ei ole mikään muuttunut. Ne on samassa koulussa. Kaikki sama settingi. Mutta animea haluttiin modernisoida. Niin kaikki koulupuvut vaihtui. Kaikki koulupuvut vaihtui näistä Gakuranista ja Sailor Fukuista. Vaihtui blazereiksi. Siinä ei mitään muuta muuttunut. Mutta kun tavallaan tehtiin 20 vuotta myöhemmin jatkokausi ja haluttiin vähän modernimpi, niin esimerkiksi kaikki koulupuvut vaihdettiin moderneimmiksi. Ja sitten toinen tapaus esimerkki, Kill la Kill. Todennäköisesti aika moni on nähnyt tai ainakin kuullut joskus sen olemassaolosta. Tiedän ainakin, että yksi ihminen on täällä nähnyt. Niin esimerkiksi jos katsoo tätä Ryokon designiin, tässä on aika paljon otettu vaikutteita Sukebanista ja Sukeban-jengeistä. Että vatsa näkyy vähän lyhennetty, tuunattu tätä. Toki nyt se nyt on se... Vaate on elollinen kappale, niin ei, mutta ei mennä. Mutta sitten kun katsoo niin kuin designia, että tuossa napa näkyy, ei ole ihan symmetrinen tuunattu, ei ole mitenkään, ehkä nätimmin kääritty vähän hihoja ylöspäin, hanskaa, aika lyhyt helma. Tässä on otettu vaikutteita Sukeban jengeissä. Plus se, Ryoko kantaa asetta, ei nyt ole tuossa reffikuvassa, mutta niin kuin sopii imagollisesti tosi hyvin tähän. Ja sitten jos taas katsoo kaikkia noita oppilaskunnan jäsenillä, on se valkoinen Gakuran ja miesoppilaan on joku tämmöinen harmaan sinertävä Gakuran, mikä sopii taas hirveän hyvin siihen sarjan teemaan ja koulun imagoon, että tekijät ehkä ei halunnut antaa killakillista kuvaa. Tämä on tämmöinen moderni, liberaali koulu, missä ihmiset voi tehdä vapaasti ja itse ilmaista ja niin kuin ollaan ajan hermolla, vaan se on aika autoritäärinen se meno, että oppilaskunnan puheenjohtaja on niin kuin jumalasta seuraava siellä koulussa ja hänen sanansa on sitten laki ja kaikki muut noudattaa. Oppilaskunnan puheenjohtaja, sitten muu oppilaskunta ja kaikki muut menee noudattaa sitä. Siellä ollaan aika tämmöinen vanhan aikana autoritäärinen, tämmöinen vähän armeijamainen meininki, johon sitten sopii taas nämä niin kuin Gakuranin Sailor Fuku paljon paremmin kuin esimerkiksi jotkut semmoiset modernit trendikkäät blazerit. Mutta... Se olisi siinä. Nyt pääsit näihin yleisökysymyksiin asti. Otetaan vaikka siitä punainen villapaita. Otetaan ensimmäisenä. No. Sieltä tulee mikki. Oota. Ensimmäisenä siis nappin antamissa tulee mieleen Ace Attorney, jos joku tietää kyseisen sarjan, niin päähahmollamme Phoenix Wrightilla siis on, hän on asianajaja ja hänellä on nappi. Joka niin kuin näyttää, että hän on siis asianajaja, jota on siis nykyään oikeassa maailmassa, hän sitä ei oikein käytetä. Niin sä voit antaa sen napin niin kuin tavallaan kenelle tahansa niin kuin näyttääksesi sitä. Joo, en ole Ace Attorneyin pelannut, niin en voi kommentoida, mutta joo. Sitten on siis animenakin. Että... Joo, en ole ikävä kyllä tutustunut vaan, niin en osaa suoraan tapaa kommentoida, mutta joo. Sitten eturivistä sitten. Siitä molemmat vielä peräjälkeen. Semmosta mä mietin, että kun vertaa housuja ja hameita, niin edellisellä mainitulla on semmoinen merkittävä etu, että se on huomattavasti lämpimämpi. Että mä luulen, että se on varmaan yksi syy, miksi niitä on tytöille ruvettu enemmän sallimaan. Joo, se on se yksi, joo. Mutta varmaan siinä on myös tämä siveellisyyskysymykset ja toisaalta ehkä niinku pienempi riski tuolle häirinnälle ja tämmöiselle. Mutta sitä mä rupesin miettimään, että miten Japanissa on sitten sallivuutta noitten vaikka sukkahousujen tai leggingsien tai tämmöisten suhteen, koska talvella, jos on vähän kylmempi, ja jos koulussa on vaan silleen, että sulla on vaan nuo polvisukat, niin on vähän silleen, kun mä olin lukevinani semmoisen uutisjutun, että siitä olisi noussut ihan niin kuin kohu, että joo, tytöiltä olisi kielletty kaikki muut semmoista, paitsi ihoväriset sukkahousut, ne oli silleen, että no, meillä on kylmä. Joo. Niin minkälaista se on sitten näette, että onko niin kuin, että pitää olla se koulupuku, mutta saa olla sitten vapaammin vaikka jonkunnäköiset leggingsit tai... tämmöset. Joo, oot siis aika lailla kaikki mitä sanoit, niin kuin siis on itse kuullut ihan samat ja pätee tosiaan. Tietääkseni kaikki paikat ei salli niitä sukkahousuja, se on sille, että se on se hame talvellakin, piste, ei sukkahousuja. Mutta sitten jos ne sallitaan, niin tosiaan joo, ihon väriset. Ja tää on siis joo näitä, pääasiallisesti kaikki mitä sanoit oli niin kuin ihan, pätee sen kanssa mitä itsekin tiedän asiasta, että esimerkiksi just tää, että toki housut on siveellisemmät, ne on myös lämpimämmät, muuta. Onko samaan asiaan liittyvä kommentti siellä takana? On, joo. Siis luulen, että
Joo, eli ei salli nailonisiin, mutta sallii puuvillaset. Koska siis jotkut kouluthan kieltää myöskin niin ponnaripitämistä. Joo, siellä ollaan siis, joo, Japanissa on esimerkiksi hyvin tarkkaa se, että niin kuin, ihan siis miten hiukset saa olla on siis määritelty tosiaan Japanissa välillä tosi tarkasti, että sielläkin on tytöllä esimerkiksi, että niskaa ei saa näkyä ja monia muita juttuja, että siellä ollaan, siis en nyt puhunut tarkemmin, mutta siis Japanin noin koulupukukriteerit ja pukuohjeet on tosi tarkat välillä, siis ihan siis silleen, että minkä värisiä sukkia saat käyttää ja kaikkea, ja siis on oikea juttu, että siis siellä joissain kouluissa lukee ihan, että alusvaatteiden väri on määrätty, minkälaiset on, teoriassa siellä kai olisi, kun siis nehän tekee niitä koulupukutarkastuksia. En ole kyllä kuullut, että kukaan tsekkaisi niitä alusvaatteiden värejä, mutta esimerkiksi hameen helman pituutta ja muuta tämmöisiä saatetaan tsekata, että siellä saattaa olla opettajat ja katsoa, että hei, nyt laitat panapit kiinni ja rusetti kunnolla ja helma liian lyhyt. Joo, siinä vieressä oli ja voidaan sitten ottaa sieltä. Tuossa oli kysymys seuraava. Niin. Kaksi nopeita kyssäriä, eli noissa eri kausissa oli tosi tarkat vuosiluvut, niin mikä niissä tavallaan, mikä asia niissä toimii jakajana? Ja sitten toinen asia, niin kun olet opettaja, niin ottaisitko Suomeen käyttöön koulupuvut ja vastauksen mukaan, niin miksi? Osassa, joo, siis mä en niistä historiallisista osaa sanoa, mä siis kaivoin muutaman museon sivuilta niitä vuosilukuja, milloin ne Sailor-fukut ja milloin Gakuran on tullut käyttöön. Ne on siis ihan museoiden sivulta onnistuttu löytää. En osaa sanoa ihan tarkkaan, miksi just tona vuonna, mutta silleen, että siinä on esimerkiksi Meiji-kaudella ollut se länsimaalaistuminen. Ne on sen takia tullut, että en tiedä, onko siinä tarkkaa syytä siihen, että se on just ollut siellä 1889 vai mikä se vuosi oli siinä, tai Sailor-fukulla. Mutta esimerkiksi noissa niin kuin neuleissa blazereissa, kun siinä on ollut just se, Janki ja Sukeban jengit on vaikuttanut, niin ne on sitten ruvennut silloin, että kun niitä on ruvennut tulee, niin siellä ollaan ruvettu niin sit taas niin vastatoimenpiteenä ollaan ruvettu siirtyä pois, ja sen takia neuleet ja blazerit on yleistynyt just siihen samaan aikaan, kun ne on ollut ongelma. Ja, niin, ja sitten toinen kysymys, ottaisinko Suomessa? Mä itse opetan taidelukiossa, niin sinne varmaan ei sopisi. Siis on nämä mun mielestä ihan kivan näköisiä silleen. En mä tiedä, sopisiko nämä ehkä Suomeen hirveän hyvin, mutta on ne hirveän kivan näköisiä, mutta hirveän kiva katsoa animessa. Ja silleen, joo. Omat suosikkini on varmaan noin Gakuran ja musta Sailor-fuku vielä, niin mutta en tiedä, ottaisinko Suomeen käyttöön. Niin, tai mitään vaikka suomalaista versiota tai tällaista, olisiko sinne mitään niin hyötyä tai haittaa sun mielestä? Se on ikuisuuskysymys, mistä aina keskustellaan pedagogisissa ja kaikissa muissa, aina heitellään nuorille opettajille, no niin, mitä mieltä olet koulupuvuista Suomeen? Ja mä oon itse sen kannalla, että ehkä ei. Mun mielestä tämä toimii tämä nykysysteemi ihan hyvin, että ei ollut ongelmia sen kanssa. Sitten siellä oli takana korvapäällä kysymys. Mä olisin vaan huomattanut, että esimerkiksi shoujo-animeit, jos katsoo tai sarjoja lukee, niin niissä on aika usein se nappihomma. Shoujo-animeissa on aika usein se napinantojuttu. Se on just sitä romantiikkaa ja kaikkea tollasta, mutta oletan, että sä et ehkä katso sellaisia isoja sarjoja niin paljon. Katon jonkin verran, mutta niissä oli siis yleensä, niissä aina mainittiin, että olen saanut, tai mainitaan, että mulla on tää mun niin ihastuksen nappi, mutta se, niin kun en löytänyt kohtausta, missä se olisi annettu. Niin, mutta siihen kyllä se, mä oon niin moneen otteeseen törmännyt, että sehän viitataan monessakin animessa, niin kuin viitataan, mutta en löytänyt vaan semmoista, niin kun, että olisi siinä ruudulla näytetty se kohtaus, kun se annetaan. Joo, ja sitten toinen tuli mieleen, se ehkä liittyy tuohon koulutuun. Tuli se, kun ponnari ei saa olla tai saa, joo, olla, mutta joissain paikoissa myös kielletään silmälasit, koska ne on fetisoitu asia, niin sitten on ihmisiä, ketkä ei kykene tai ei pysty näkemään ilman laseja, ja pilarit on vaihtoehto, ne joutuu mennä sokeena sitten töihin ja kouluun. Joo, elättäisin ainakin toivetta, että 2000-luvulla ollaan vähän tultu niistä silmälaseista vastaan, niin kun, mutta todennäköisesti Japanin tuntien siellä on taas tosi tarkat kriteerit, että silmälaseissa pitää olla tämän väriset sangat ja näin paksut, ja nämä mallit sallittuja, että kyllä niin käsittääkseni oikeassa elämässä sallitaan, mutta veikkaisin, että ne on taas silleen, että siinä on taas säädelty, että minkälaiset, ihan minkä tahansa laisia ei voi olla, ja piilarit todennäköisesti on kiellettyjä. Kaskun ei sano, että miten vahvat ne saa ne. On sääntö Suomi, mutta sitten on se Japani. Tuolla olisi yksi kysymys. Joo, siis ensin kiitos esityksestä, mutta pari kommenttia siitä randoserusta. Joo. Eli siitä tuli tosi iso trendiasia, koska 1800-luvun lopussa niin keisari, prinssi, niin hänellä oli tämmöinen niinku se randoseru niinku reppuna. Ja sitten siitä oli niinku kirjoitettu, ja sitten sehän on semmoinen hienosti niinku, vähän semmoinen sotilasmainen, joka on inspiroitu just länsimaista.
Ja sitten kirjoitettiin just silleen, että hän on nyt vähän niin kuin pieni aikuinen, että hän kantaa omat tavaransa kouluun. Niin sitten siitä tuli tietenkin semmoinen niin kuin trendiasia hänen kautta, koska se oli just, että hän alkaa kouluun, niin sitten siitä tuli semmoinen fleksi, että nyt munkin pitää hankkia niin kuin taas keisarilla. Ja myös silleen, että nehän on ollut tosi kalliit. Että sekin on ollut semmoinen sosioekonominen asia. Ja sitten myös se, että jokainen hän ei ole päässyt kouluun. Niin sekin, niin ja sitten alussa se oli pojille ja sitten tytöille myös niin kun annettiin lupa käyttää niitä. Mutta sekin on ollut semmoinen iso fleksi tavallaan sen suhteen, että meillä on varaa tavallaan lähettää se meidän lapsi kouluun, eikä se tarvitse olla missään pelloissa. Jep, joo, oot ihan, joo, oot oikeasti. Just sanoin, että sitä on ollut ennenkin sitä toista maailmansodaa, on ollut, mutta se ei ole yleistynyt. Että se on sitten lähtenyt yleistymään toisen maailmansodan jälkeen, kun niitä on pystytty. Joo. Ruvennut tulee, että sitä pystyy, niin kun, on tullut massatuotantoja ja muuta, että on ruvennut niin kun, tulemaan. Että se on siellä toisen maailmansodan jälkeen yleistynyt. Mutta joo, ihan sama. Ja siis sehän tulee, oliko se, mikä se on, Randsak vai mikä se on, että tulee saksan kielestä se on niin kun, jostain sotilaslaukusta. Joo, ja se on niin kun nimenomaan niin kun scout. Semmoinen reppu, joo. Mikä niin kuin varsinkin niin kuin alkusotilas käytti, niin siellä on niin kuin se. Ja sitten mä oon käynyt tyttökoulussa Japanissa 2000-luvun alussa, niin siellä itse asiassa naisilla sai, tai siis meillä saatiin käyttää talvisiin housuja, mutta me oltiin Hokkaidossa, missä oli niin perhanan kylmä, niin oletettavasti se on niin kuin yksi syy siihen. Ja totisesti just vaikka kengännauhat oli semmoiset, mitä piti määrittää, ja koulun argumentti oli silleen, että koulu kiusataan, jos niin kuin ei ole niin kuin kaikilla muilla. Ja nyt on tullut Ranskaan semmoinen päätös, että halutaan ottaa kouluuniformi, ja siitähän on nyt ihan syntynyt hirveä mellaka siellä. Joo, niin, joo siis sitä perustellaan päässä just silleen, että kiusaamisella, ja saadaan, että kaikki tuntevat osansa koulua, ja ollaan yksi porukka, niin kuin, että sitä on perusteltu tällä. Se, että kuinka paljon se oikeasti vaikuttaa, on vähän semmoinen niin kuin, siitä ollaan vähän eri mieltä, että vaikuttaako se kuinka paljon se tavallaan koulupuvut sen kiusaamiseen vai ei. No, koska siis, Japanissakin kiusaamista esiintyy, vaikka siellä on ne koulupuvut. Että. Ja siis vaikka olikin koulupuku, niin esimerkiksi jos sä ostit käytetyn, niin se oli jo riittävästi syy niin kuin kiusata jonkun ihminen, eikä lapset tarvitse silleen sen enempää mitään, niin ei ne kouluuniformut silleen sen enemmän mun mielestä ratkaise mitään. Ja minäkin olen ollut opettajana, joten. Jep. Joo, kyllä. Oliko vielä muita kysymyksiä? Sieltä on vielä. Sieltä voidaan ottaa viimeiset kysymykset, mutta lopetan sen jälkeen. En tiedä, osaatko vastata tähän ollenkaan, mutta tuli mieleen tuossa, että varsinkin just niin kuin tosilla pienillä lapsilla näissä japanilaisissa animeissa näkyy, se on se joku semmoinen valkoinen hattu ja se sininen paita, että onko se mistä peräisin. Ota, millä lapsilla? Se on niin kuin vissiin joku niin kuin esikouluikäinen tai joku tämmöinen. Siis se menee siihen, kun mä sanoin, että se on tsyykakpuo, niin siis se, on, se keltainen väri on siis ekaluokkalaisilla, mutta muilla luokillahan saattaa olla eri värisiä niitä hattuja. Ja kun mä sanoin, että alakoulussa saattaa olla, varsinkin jos on joku parempi alakoulu, että se on semmoinen, että kun tähän alakouluun tulet, niin me valmistamme sinut tähän hyvään ala-asteeseen, joka valmistaa hyvään yläasteeseen, joka valmistaa hyvään lukioon, joka valmistaa hyvään yliopistoon. Japanissa on siis tämä putkimentaliteetti, niin tämmöiset paremmat, tämmöiset preppausalakoulut jo, niin niillä saattaa olla just koulupuku ja muuta, niin todennäköisesti menee siihen, että se on sen koulupuku, ja sitten se valkoinen väri nyt on vaan valikoitunut syystä. No. No, ja siis mä mietin siis enemmän ehkä vielä niin kuin päiväkoti, se on se, siis se sininen asunto. Niin päiväkodeissa myös, että alakoulussa ja päiväkodeissa muualla, niin siellä saattaa olla jotain niin kuin pukukoodia varsinkin paremmissa. Joo, olin siis sanomassa justiinsa siitä sinisestä, että sehän on siis lastentarhan uniformu siinä kohtaa, kun ne lähtee jonnekin päiväretkelle tai johonkin, niin ne laittaa sen takin niskaan. Yeah. Mutta siis, tuossahan on siis siinä alakoululaisten repussahan nykyisin on myöskin se, että en usko, että se on ollut silloin, kun se on tehty, mutta nykypäivänä kuulemma se toimii myöskin, että jos tulee tsunami, se toimii kelluntalaitteena. Lapsille, älkää kysykö miten, mä en tiedä sen niinku mä en tiedä sen sielun elämästä siis mitään, mutta mä tiedän vaan tän, että niinku mulle on kerrottu, että se toimii siis kelluntalaitteena, ja sit siellä on siis selän kohdalla metallilevy. Elikkä jos tulee maanjäristys ja esimerkiksi rakennus putoo päälle, niin se auttaa siinä, että sun niinku sisuskalut ei murskaannu.
huonolla tuurilla, jos sä joudut puristuksiin. On kuullut jotain, että niin kuin näitä paremmissa randoisaroissa tosiaan on kaiken maailman mennessä. Niihin usein... Ihmeet, ettei niissä ole wifiäkin sitten vielä. Joo, katsotaan tulevaisuudessa, mutta joo. Ja senhän mä tiedän, sehän niin randoisaroissa myös, että niissä on, koska tavallaan, että niissä on yleensä semmoinen keltainen tägi, missä esimerkiksi lukee lapsen nimi ja kaikki muut, ja vakuutustiedot, että jos lapsi joutuu autokolariin, auto ajaa päältä, niin siinä on, niin kuin, että tämä lapsi on vakuutettu vakuutusyhtiön nimi, tämä lapsen nimi, koulu ja muut yhteystiedot, ja sitten kun niissä on ne, kuitenkin ne koululla on liikennevakuutus pienelle lapsen, niin siinä on kaikki tiedot, että jos käy jotain, niin ne on yleensä niissä laukuissa kiinni, että niissä on semmoiset huomiokeltaiset tagit. Mutta mä kiittäisin omasta puolestani, kiitos, että olette tulleet kuuntelemaan, toivottavasti olette nauttinut. Saanut tästä jotain irti. Ja jos pyytäisin kovasti, että jos piditte luennosta, tai vaikka inhositte, niin QR-koodilla voi käydä antaa palautetta luennosta. Arvostan kaikkea palautetta todella paljon. Erityisesti sitä, että kertokaa, mistä piditte, niin osaan ottaa huomioon sitten ensi luentoa varten. Mutta mä kiitän omasta puolestani.